No niin, shalom, shalom, tervetuloa Livestreamiin sydämellisesti rakkaat Jeesuksessa, tervetuloa. Minä olen pastori Kirsi Toivola ja meillä on todella mielenkiintoinen ja myös ajankohtainen, haastava, syvällinenkin aihe. Ja käsittelemme tätä Ukrainan, Yhdysvaltain ja myöskin Euroopan ja Venäjän välistä tilannetta, ja tämä vaikuttaa myöskin suoranaisesti Suomeen, että meidän tulee olla uskovina ja kristittynä kiinnostuneita oman maamme asioista, ja meidän tulee myöskin tehdä vaikutusta. Tämä ei ole varsinaisesti niin kuin kristilliselle yleisölle suunnattu, vaan tämä on suunnattu kaikille, jotka haluaa ajatella omilla aivoillaan ja haluaa tutkia ja tehdä itsenäistä tutkimustyötä. Ja mulla on tämmöinen aihealue tästä Volodymyr Zelenskistä, koska hän on nostettu hyvin korkeaseen asemaan täällä Suomessa, ja nyt kuitenkin tämä Ukrainan presidentti Zelenski osallistui tässä toukokuussa 2026 ukrainalaisen nationalistijohtaja Andriy Melnikin valtiollisiin kunniahautaus- ja uudelleenhautaustilaisuuteen Kiovassa, ja tämän Melnikin ja hänen vaimonsa jäänteet siirrettiin Luxemburgista ja haudattiin uudelleen täysin valtiollisiin kunnianosoituksen Kiovan kansalliselle sotilashautausmaalle, ja tämähän on herättänyt voimakasta paheksuntaa, kansainvälistä arvostelua siis erityisesti Israelin ja Puolan suunnalta, koska tämä Melnikin johtava järjestö ja sen alaiset ryhmät teki todella yhteistyötä saksalaismiehittäjien kanssa toisen maailmansodan aikana, osallistui aktiivisesti holokaustiin, juutalaisten sekä puolalaisten siviilien vainoihin ja massamurhiin. Ja kuitenkin tämä Zelenski, mikä on juutalaistaustainen, on niin kuin ollut hyvin siinä, että hän ei voi olla natsi, koska hän on juutalainen, niin kuitenkin häntä tukevat tällä hetkellä nämä Azovin joukot, jotka puolustavat häntä, niin koska he pitää Zelenskia vallassa, se oman kansan tuki on vähentynyt niin minimaaliseksi, niin Zelenski on lähtenyt tälle linjalle, että hän polvistuu sitten tämmöisen natsijohtajan, kansanmurhaajan, provokaattorin ja johtajan haudalla. Mä käytän tämmöistä Marta Haviskoa, joka on ukrainalainen holokaustin ja ukrainalaisen nationalismin tutkija, niin se on aika hurjaa touhua, mitä tapahtuu ja minkälaista yhteiskuntaa me ollaan tukemassa Ukrainassa. Mutta mä otan nyt tästä, kun ihmisiä tulee tietysti vähitellen linjoille, niin mä tässä puhun tästä Zelenskistä aika paljon paljastettuna, hänen valintansa, miksi hänet asemoitiin tähän presidentin tehtävään. No nyt hän jatkaa Marsan lailla. Mutta nämä kaikki vaikuttaa todella voimakkaasti Suomeen. Et Suomessahan hyvin kritiikittömästi suhtaudutaan häneen ja on tietyt suoritetut tehtävät, mitä hän on suorittanut. Ei oman kansansa eduksi, vaan länsimaiden eduksi. Ja me mietitään vielä tarkemmin tätä, miksi juutalainen presidentti polvistuu tämän natsin haudalla, että miten voi olla, koska kuitenkin hänen omat sukulaiset on kuollut tässä taistelussa natsismia vastaan, ja hän on osoittanut kunniaa myöskin omalle aikaisemmin siis isoisällään, se oli Simeon Zelenski, kato miten se äänetään kohta, niin se on musta erikoista, että joka on sitten taistellut puna-armeijassa. Mä en siis ota kantaa mitenkään sen puolesta, miksi Suomessa katsotaan näitä uusnatseja läpi sormia. Azovin esimerkiksi varakomentaja tai varajohtaja oli Suomessa puhumassa tästä sodan ihmeellisyydestä. Se oli todella huolestuttavaa, että Suomessa otetaan vastaan vielä Ukrainan ystävyysjärjestön kautta, mutta valtaosa länsimaista on hiljaa tähän liittyen tähän natsijohtajille asetettuun kunnianosoitukseen, plus että siellä puretaan sitten tätä omaa kulttuuriperintöä tai kaikkia yleensäkin, mikä liittyy vähänkin niin kuin siihen historiaan, mitä hän on ollut yhteydessä Venäjän kanssa. Mutta tämä on hämmästyttävä asia. Tämä on mielenkiintoista. Me tutkitaan myös, miksi tämä koomikko Zelenski sanoi aivan toisia asioita. Hän niin kuin vitsaili ja teki sketsejä näiden uusnatsien kustannuksella jonkun verran, ja nyt tämä presidentti Zelenski puhuu täysin toista, että hän on niin kuin kääntänyt täysin takkinsa, ja miksi hän tekee näin. Ja mitkä on tässä Ukrainan nykytilanteen todelliset syyt, eli myöskin
tutkitaan tiedustelupalvelujen vaikutusta, koska Suomihan on tässä niin kuin kanssasotijana. Ja nythän on Suomen rajalla Venäjä lisännyt tätä sotilaallista infrastruktuuria, koska he katsoo sitten, että Suomen hallinto on vihamielinen ja otettu haltuun. Tämä on Suomelle tosi vaarallinenkin tilanne. Onneksi me ollaan nyt tässä ajassa, että siellä on niin kuin presidenttinä Putin eikä esimerkiksi tämä Stalin, koska muuten Suomen tilanne olisi aivan toinen tällä hetkellä. Mutta mä viittaan aika paljon siis tietysti tähän holokaustitutkimuksiin, mutta mä viittaan paljon tähän Scott Ritteriin, joka on entinen Yhdysvaltain merijalkaväen tiedusteluupseeri. Ja hänhän palveli Yhdysvaltain ja niin kuin YK:n edustajana entisessä Neuvostoliitossa ja pani toimeen siis nimenomaan asevalvontasopimuksia, kun purettiin tätä isoa asearsenaalia, mikä Varsova-liiton ajalta oli tässä suurvallassa. Niin hän on ollut hyvin vastuunalaisessa tehtävässä. Sitten hän on ollut Persianlahdella operaatio Desert Stormin aikana ja todella valvoi Irakissa näitä joukkotuhoaseiden riisuntaa, mutta hän paljasti, että siellä ei ollutkaan biologisia aseita, minkä perusteella sitten tämä Saddam Husseinia vastaan hyökättiin ja siellä hän kuoli 1 miljoona ihmistä. Kun hän paljasti, että siellä ei olekaan biologisia aseita, vaan on ihan toiset syyt siellä taustalla, niin hän on sitten kääntynyt siitä, hänen meni mä uskon, että hänellä on mennyt väliä poikki sinne korkealle tasolle, että nytkin hän oli siellä Pietarin talousfoorumissa ja niin edelleen, koska hän hyvin voimakkaasti kritisoi tätä länsimaiden tämmöistä niin kuin yksinapasta politiikkaa. Mutta hän on taitava tiedusteluupseeri ja sitten mä tietysti suodatan näitä kaikkia, mitä on käynyt läpi, mutta mä viittaan siis nimenomaan läntisiin ja myös ukrainalaisiin tiedustelupalvelutietoihin, juuri sen tähden, koska me ollaan täällä ja sitten myöskin varustetaan ja aseistetaan Ukrainaa ja ollaan sitten niinku ajauduttu tosi vaaralliselle linjalle, että mehän ollaan niinku tämä talouspakotteet esimerkiksi Venäjää kohtaan, niin nythän oli tämä Pietarin talouskokous, niin mulla on 2 tietolähdettä, mutta toisen mukaan niin $90 miljardia edestä on tehty sopimuksia, Venäjä on tehnyt sopimuksia. Ja siellä on 24 500 osallistujaa 142 maasta, myös Yhdysvalloista. Et tietysti siellä on Kiinasta ollut paljon, Saudi-Arabiasta isoin, mutta 142 maasta, ja siellä on ollut myöskin Yhdysvaltain edustustoa paikalla, että kun jos ne tekee diilejä, niin Suomi on niin kuin tässä talousasioissa kyllä, no sanon rumasti, kun suomaan kenkäänsä, että me ollaan vientivetoinen maa, ja sitten me ollaan niin kuin lähdetty sellaiselle linjalle, että meidän oma talous kärsii välityssodan tähden, josta ei ole meille niin kuin minkäänlaista etua kansakuntana, vaan päinvastoin me ollaan tosi niin kuin hankalassa tilanteessa, koska tämä EUn Titanic on menossa kyllä kovaa vauhtia pois siitä niin sanotusta länsimaisesta sivistyneestä perinnöstä tukemalla tämmöistä välityssotaa ja manipuloimalla tätä Zelenskiä jatkamaan sitä sotaa. Mutta mä menen tähän aiheeseen. Siunausta teille kaikille, jotka on tulossa sinne linjoille. Ja todella Douglas McGregor, joka on ollut hyvin läheisessä suhteessa presidentti Trumpin, ja Trump hän on sotilasasiantuntija, toiminut Irakissa komentajana, myöskin Jugoslavian siinä Nato-sodassa, niin hän on hyvin kyseenalaista, ja hän on näitä nykytilanteita, ja hänellä on paljon niin kuin kontakteja Ukrainaankin, niin hän katsoo sille, että Yhdysvallat tulee vähentämään ulkomaiset tukikohdat ja tulee vetäytymään kotimaan talouden vuoksi sieltä, koska Yhdysvallat on meri- ja ilmavoimamaa. Eli Suomi ei voi sillä tavalla luottaa Yhdysvaltojen tukeen. Nyt kun Yhdysvallat on jo tuolla Pietarin talouskokouksessakin, niin nämä on nämä talous, mikä kannattaa, heidän oman kotimaan talous. Ja sitten, mutta se ei ole varsinaisesti tämä aihe. Tämä on Zelenskiin keskittyvä aihe. Aloitan tästä Ukrainasta ihan, koska kaikki ei ole. Ehkä, mä uskon, että täällä on paljon sellaisia, jotka tietää jopa enemmän kuin minä, mutta on ihmisiä, jotka tältä alueelta, mitä mä nyt juuri olen tutkinut Zelenskistä, ne ei välttämättä ole samalla lailla tietoa hänen tehtävistään ja tehtävän annostaan kaikilla. Mutta mä otan tämän pienen kertauksen tästä Ukrainasta, koska Ukrainahan on maa, jolla on tosi rikas historia ja sillä on todella strateginen ja merkittävä geopoliittinen asema idän ja lännen välissä, ja siksi meidän on tärkeää tutkia, koska me ollaan astuttu tähän välityssotaan, niin mikä on se totuus tästä Ukrainan maaperällä käydystä välityssodasta. Et jos me ymmärretään kriisin väärin, niin sitten me tietysti
ratkaistaan sitä väärin. Ja me ollaan lähdetty aseistamaan tässä, että Israel teki viisaammin, koska Israel katsoi, että heillä on niin suuri juutalaisvähemmistö Venäjällä ja myöskin Ukrainassa, että he ei lähde niin tuohon soppaan mukaan, että he, Naftali Bennett pyrki saamaan sinne rauhaa, mutta se sitten torpattiin tämän hyvin aggressiivisen Boris Johnsonin ja Joe Bidenin kautta, että hän oli pitkällä siinä rauhapyrkimyksessä ja sai jo Putininkin lupaamaan, että hän ei listi Zelenskia ja sitten luopuu siitä siinä ihan sodan alkuvaiheessa, niin oli tällaiset ehdot, että hän luopuisi jopa Ukrainan demilitarisoinnista ja Zelenski vastaavasti lupasi, että hän ei liity NATOon, mutta länsimaat torppasi, koska he käyttää Ukrainaa tässä niin kuin hanskana tai välineenä, jotta he voi heikentää Venäjää, että tämä on ihan selkeä asia, että siinä ei ole niin kuin mitään epäselvää. Mutta nyt kun ajatellaan tätä Ukrainan historiaa, niin hän itsenäistyi Neuvostoliiton romahdettua 1991, eli tarkemmin 24.8. Ja Ukrainallahan on itärajalla tietysti Venäjä ja hyvin pitkä historiallinen yhteys, mitä he purkaa nyt sieltä. Ja sitten lännessä Eurooppa. Ja Ukraina on vuosisatojen ajan ollut semmoinen köydenvedon keskiössä eri voimien välillä, jotka pyrkii hallitsemaan sen rikkaita alueita. Siellähän on valtavat, kun me käytiin Ukrainassa, mulla on semmoinen tausta, siis, että mä oon käynyt paljon Venäjällä juutalaistyössä ja myös seurakunnissa puhumassa, siis vähemmän seurakunnissa, enemmän juutalaistyössä, ja sitten oltiin evankelioimassa myöskin Ukrainassa 2018. Silloin oli jo selvää, että se maa oli otettu haltuun, vaikka mä ymmärtänyt näistä asioista samalla lailla, mutta se oli selkeä, että sitä maata oltiin ottamassa haltuun, ja juttelin ihmisten kanssa Maidanista, että ei kaikki ollut suinkaan niin kuin sen kannalla, niin sen tähden minua kiinnostaa tämä, ja mä oon ollut sitten myöskin holokaustitutkimusta, ollut Suomen edustajana Yad Vashemissa, se oli 2017, mutta niin kuin nämä, mitä mä puhun, niin ei välttämättä ole Yad Vashemin niin kuin linjauksen mukaista kaikki, mutta tietysti tämän fasismin ja natsismin vastustaminen, niin kyllä. Ja mä oon julkaissut tänne pastori Kirsi Toivola, löytyy ihan Kirsi Toivola nimellä, niin useita raportteja tänne kanavalle, jotka tuo julki tätä Ukrainan välityssodan poliittista ja kulissien takasta tilannetta ja sen vaarallista potentiaalia koko maailmalle. Että sun ei tarvitse kun kirjoittaa hakukenttään tai juuri tämä kanava, että Kirsi Toivola Ukraina, niin sieltä löytyy. Mutta jos ajatellaan Ukraina ja Venäjää, niin nehän on ollut sidoksissa toisiinsa jo 1000 vuoden ajan. Ja Kiova, Ukrainan pääkaupunki, niin sehän oli aikoinaan Kiovan Russian ensimmäinen slaavilainen valtio, mikä oli, niin keskus. Eli Kiovalla on hyvin pitkä tämmöinen historia yhteydessä Venäjään, ja se loi perustan itse Venäjälle, koska tämä Ukrainan nimihän tarkoittaa rajamaata, eli Venäjän rajamaata. No sitten tosiaan, kun tämä Neuvostoliitto romahti 1991, niin Ukraina itsenäistyi, ja sitten Washington astui hyvin pian kuvaan juuri Ukrainan strategisen merkityksen tähden, ei auttaakseen Ukrainaa, vaan aseistaakseen sitä Venäjää vastaan. Et mä viittaan myöskin Jacques Baudiin, mikä on ollut Naton tiedustelupalvelun, no hän on siis Sveitsin tiedustelupalvelun eversti, tietokirjailija, ja hänhän on ollut siellä Maidanin aikana ja raportoi, että täällä tapahtuu vallankaappaus coup d'etat, ja raportoi sitä EU-hun, mutta eihän kukaan tietysti reagoinut, koska se oli ihan tarkoitus, että siellä tapahtuu niin. Ja tuskin ne tuli siivoamaan Janukovitsin huvilaan nämä aseistetut miehet heti, kun hän lähti, ja sitten tämä presidentti, laillisesti valittu presidentti, ja ne ampui vielä autosaattueita. Mutta joka tapauksessa mä menen asioiden edelle. Yhdysvallat ja NATOhan itse asiassa jujutti Gorbatsovia luvaten, ettei NATO leviä tuumaakaan itään päin, ja silti NATO on levinnyt Puolan ja Baltian maihin, ja NATOhan piirittää käytännössä sotilasliitto niin Venäjän rajamaita, ja se on laajentunut 1999 jälkeen merkittävästi Itä-Eurooppaan ja nyt tietysti myös Pohjoismaihin, ja tänä aikana siis sinne on tullut 16 jäsenmaata. Eli Ukraina oli sitä NATOn viimeinen suuri saalis, ja Venäjähän vastustaa sitä henkeä veren, koska he katsovat, että Ukrainassa on heille vihamielinen hallinto tällä hetkellä, ja sen Maidanin jälkeen, vallankaappauksen jälkeen katsoo, että se on niin kuin otettu haltuun, ja se on nukkehallitus siinä mielessä, että ne on täysin alamaisia ollut näiden Yhdysvaltain neokonservatiivien ulkopolitiikalle, plus että ne on myöskin Kiovan hallinto on hyväksynyt näiden Ukrainan venäläisten tai etnisten venäläisten väkivaltaisen kohtelun Itä-Ukrainan sodan aikana. Että siellähän on näitä pataljoonia, kun tämä Azov-pataljoona, niin
ne on tehnyt kidutuksia ja joukkomurhia, tämmöiset niin kuin natsipataljoonat siellä. Sitä on pyritty siistimään tosi paljon. Näiden, varsinkin siis Azov on pyritty siistimään, mutta edelleen ne käyttää tiettyjä natsisymboleja, että niin kuin esimerkiksi sitä Wolfsangelia, sitä sudenloukkoa ja sitten, no tämä on julkisesti siivottu, tämä musta aurinko, mikä on tämä okkultistinen symboli, mutta käytännössä he käyttää monet siellä edelleenkin näitä natsisymboleja. Mä voin mennä siihen myöhemmin, mutta ne sai niin kuin kannatustaan suuremman vaikutusvallan sen Maidanin kautta nimenomaan tämmöiset ultranationalistit, mutta tämä välityssotahan ei alkanut 22, vaan todellisuudessa se alkoi jo tällä Maidanin väkivaltaisella vallanvaihdolla jo 9 vuotta aikaisemmin. 8 vuotta aikaisemmin, eli 2014. Eli se on tosi pitkäaikainen asia, ja Yhdysvaltain hallitus on tukenut tätä Ukrainan presidentin Viktor Janukovytsin kaatamista, koska tämän Yhdysvaltain näkökulmasta tämän Janukovytsin suurin synti oli hänen yrityksensä säilyttää Ukrainan puolueettomuus. Juuri taas Yhdysvaltain neokonservatiivit, jotka oli siihen aikaan vallassa ennen siis Trumpin aikaa, niin Yhdysvallathan halusi laajentaa NATOa, eli tätä Pohjois-Atlantin puolustusliittoa todella Ukrainaan ja myös Georgiaan. Ja sen tavoitteen saavuttamiseksi Yhdysvallat on todella aseistanut ja rahoittanut Ukrainaa massiivisesti vuodesta 2014 lähtien. Niille, joille nämä asiat on tuttuja, niin kestäkää hetken aikaa, koska sitten mä menen tähän Zelenskin tiettyyn tehtävän antoon, mikä hänelle on annettu, miksi hän pääsi valtaan ja mitä toimeksiantoja hän on suorittanut ja niin edelleen. Mutta mä otan tämän kontekstin täältä, jotta tulee se asiayhteys. Eli tämä Maidanin mielenosoitukset oli 2014 todella kansan tyytymättömyyden ilmaus, koska tämä presidentti Janukovyts, hän lykkäsi tätä Euroopan unionin kanssa tehtävän sopimuksen allekirjoittamista, koska hän halusi paremmin tutkia EUn kanssa tehdyn sopimuksen vaikutuksia suhteeseen Venäjään, koska heillä oli samaan aikaan tulliliitto, ja Venäjähän ei hyväksynyt, että EUn tuotteet menee tullitta heidän markkinoille, että se sotkee sitä. Ja hän myöskin halusi valmistaa Ukrainaa siirtymään paremmin tämmöiselle, koska se oli kasvanut tässä Neuvostoliiton kupeessa, nyt sitten Venäjän kupeessa, niin Ukraina oli rakenteellisesti Venäjän markkinoille suuntautunut ja se tulisi siirtää se talous EU-markkinoille, mutta Janukovytsihan kiristettiin, että joko tai. Putinhan yritti tätä kolmikantasopimusta, että Ukraina voisi säilyttää suhteita myös Venäjään ja tehtäisiin tällainen, mutta sitähän ei EUlle hyväksytty, koska oli tarkoitus, että Ukraina siirtyy länsileiriin. Eli vaikka tämä Janukovytsin keskeyttäminen niin kuin näissä EU-sopimuksen solmimisessa, niin se oli selvästi vain väkivaltainen, niin länsimaiden lehdistö ja Ukrainan oppositio esitti sen kieltäytymisenä, ja siitähän lähti valtavat mielenosoitukset, mitkä oli aluksi todella niin kuin hyväluonteisia. Mutta mikä mielenkiintoista on, niin BBC on paljastanut puhelinkeskustelun silloisen Yhdysvaltain, Euroopan ja Euraasian apulaisulkoministerin Victoria Nulandin ja sitten Yhdysvaltain Kiovan suurlähettilään Jeffrey Pyattsin välillä. Ja he selkeästi, mulla on se nauha, niin he selkeästi keskustelee siellä, ja se nauha osoittaa, että amerikkalaiset valitsivat tämän Ukrainan tulevan hallituksen jäsenet, ja he uhmasivat sekä ukrainalaisia että eurooppalaisia, ja tähän tuli tosi kuuluisaksi tämä keskustelu, koska tämä Nuland päättää keskustelun, että fuck, eli VEU, eli Euroopan unionihan oli kynnysmatta myös Yhdysvaltain neokonservatiiveille tällaisessa asiassa. Ja todellisuudessa Ukrainan kansan mielipide jakautui 50-50, eli puolet oli tätä tulliliiton kannalla, mikä oli Venäjän kanssa, ja toiset oli sitten tämän EUn kanssa tehtävän sopimuksen kannalla, koska Ukrainahan on syvästi jakautunut, että siellä on 30% on näitä etnisiä venäläisiä, ne on siellä itäosassa. Ja sitten juuri kun oli jo hallituksen kanssa allekirjoitettu sopimus tästä 2014 aikaistetuista vaaleista, niin yhtäkkiä ne pelaajat vaihtuu, ja ultranationalistit ja muut sitten lännen tukemat uusnatsit, he otti vallan Maidanilla. Ja tätä allekirjoitettua sopimusta ei kunnioitettu ja väkivalta puhkesi. Ja nämä on siis todella tutkinut tarkasti. Tämä on Jacques Baudin, joka oli itse siellä silminnäkijä todistajana ja NATO-kouluttajana. Ja hän alkoi raportoida, että mitä täällä oikein tapahtui. Täällä on aseistettuja miehiä. Plus, että sä näet niiden tarkka-ampujoiden, mitä ne siellä tuli väkivalta, niin siellä oli siis ihmisuhreja, poliiseja ja sitten mielenosoittajia ammuttiin. Eli mä päättelen, että yksinkertainen looginen päättely
paljastaa, että ne on todennäköisesti ollut näitä ääri-ultranationalisteja. Ja George Soroshan on ollut siellä tukemassa ja rahoittamassa tätä Maidanin vallankaappausta, ja hän on saanut myöskin Unkarin paitsi Venäjälle porttikiellon, mutta todella tämän Maidanin vallankumouksen kaappasi tietyt oligarkit ja ultranationalistit, ja tämä on hyvin tärkeää ymmärtää tämä, koska se menee suoraan tähän Ukrainan nykytilanteeseen, minkä tähden Zelenski osoitti kunniahautajaisissa kunnioitusta tämmöiselle uusnatsille, niin tähän liittyy nämä juuret vuodesta 2014 ja jo aikaisemminkin, koska siellähän on ollut tämä, muistan sen, Jutsenkohan antoi Stefan Banderalle sankariarvon, joka oli tämmöinen OUN-B, tämmöinen Ukrainan ultranationalistin liikkeen, oikein siis tämmöinen aivot uusnatsi, niin hänellä on 40 patsasta ja kunnia-arvo. No sitten tämä Janukovic poisti sen kunnia-arvon, mutta edelleen ne Banderan patsaat on siellä, että ne on tärkeitä kansallismielisyyden symboleja, ja hänhän oli siis natsien kanssa taistelija, mutta hän halusi Ukrainalle tietysti itsenäisyyttä, mutta hänen ideologia tämmöisestä etnisesti puhtaasta Ukrainasta, niin se on vaikuttanut voimakkaasti näihin ultranationalisteihin, eli he nimenomaan ihailevat tätä Stefan Banderaa, mukaan lukien juuri nämä Azovin porukat, jotka kävi Suomessa toukokuussa. Eli nyt kun tämä Janukovic, joka oli sen ajan presidentti, jolta kaapattiin valta, joka oli valittu siihen, niin hän kun poistui sieltä presidentin asunnosta, niin sen valtas aseistetut miehet ja sitten hänen autoaan ammuttiin. Ehkä ne tuli sinne hoitamaan puutarhan aseistetut miehet, mutta tämä Janukovic oli Krimillä viikon ja sen jälkeen hän pakeni Venäjälle. Eli hän oli sen verran Venäjä-myönteinen, että hän pääsi sinne pakenemaan. Ja sitten sinne laitettiin tämä mukava kaveri Arseni Jatsenuk. Että tämä Nyland sanoi, että Arseni Jatsenuk, sillä on talouskokemus, se on mukava kaveri. Ja se olikin tosi mukava kaveri, koska kun Itä-Ukraina ei hyväksynyt tätä, kun tämän jälkeen sitten ultranationalistit, niin hehän kaappas tämmöiset aluehallitukset, varsinkin pohjoisosassa ja näin, niin sittenhän nämä itä-ukrainalaiset ei hyväksynyt tätä, ja Venäjän kieli poistettiin virallisena kielenä. EU joutui jo puuttumaan, koska Raada teki tämmöisen päätöksen, mikä oli täysin käsittämätön. Suomessakin eduskunnassa oltiin huolestuneita vielä 2014 tästä ultranationalistien vaikutuksesta, mutta nythän ollaan täysin hiljaa, ja nimenomaan eduskunnan ystävyysseura on kutsunut nämä Azovin oikeistotaistelijat tänne Suomeen vierailulle ja kertomaan, kuinka ihanaa tämä sota onkaan sitten, niin kuin partioleiri, että saadaan uusia ystäviä. Siellähän on kuollut hirvittävä määrä ihmisiä, satoja, tuhansia, joidenkin arvioiden mukaan 1,5 miljoonaa. Mutta todella Ukrainan kansan keskuudesta tämä Maidanin vallankaappaus on ollut yksimielinen, eikä Ukrainassa luvattu näitä uudistuksia, eikä myöskään muutenkaan, missä tämä George Soros on, jossa on ollut myös arabikevään orkestroijana, niin eihän sielläkään ne maat saanut todellista vapautta. Ja Yhdysvallat jätti kyllä huomioimatta sen Ukrainan ankaran semmoisen poliittisen todellisuuden, koska Ukraina on todella jakautunut sekä etnisesti että poliittisesti. Länsi-Ukrainassa on todella näitä Venäjää vihaavia nationalisteja, kun taas Itä-Ukrainassa ja Krimillä on etnisiä venäläisiä. Senhän jälkeen Putin toteutti sen 2007 antavansa uhkauksensa, että he meni tänne Krimille entisen sotilastukikohtaan, missä oli valtaosa venäläisiä väestöstä, suurin osa. Siellä on Krimillä myös tatareja, ja ne tatarit vastusti tätä Venäjän tuloa sinne, mutta he valtasivat sen ilman laukaustakaan, että sitten siellä järjestettiin vaalit. Ja se Krimihän on ollut Venäjän sotilastukikohtana 200 vuotta, kunnes tämä Nikita Khrushchev luovutti sen hyvän tahdon eleenä neuvostoaikana Ukrainan neuvostotasavallalle, mutta sehän ei silloin ollut ongelma, mutta nyt siitä tuli sitten ongelma, koska Venäjä haluaa säilyttää sen yhteyden Mustalle merelle ja niin edelleen. Ja he halusivat ottaa sen haltuunsa, että ne tekee strategisia siirtoja, että kun Yhdysvallat menee Maidanille, he menee Krimille, ja sitten Itä-Ukraina alkoi kapinoimaan, sieltä alkoi sisällissota. Eli käkihän toimi niin kuin lintuna just näin, että niin kuin Yhdysvaltain neokonservatiivit toimi, että käki munii ne omat munat pikkulinnun pesään ja potkii ne toisen munat pois ja sitten hauduttaa ne sillä pikkulinnulla ne omat munansa. Niin ehkä kärjistetysti voi sanoa, koska nyt Ukrainan kansahan ei kuitenkaan ole mitenkään ultranationalistinen, vaan 2014 lähtien tästä Maidanin väkivaltaisesta vallankaappauksesta lähtien Ukrainan kansa on todella asemoitu tämän suurvaltojen välityssodan
halukkaaksi uhriksi. Ja tähän liittyy tietty massamanipulointi, mistä mä sitten puhun myöskin Zelenskiin liittyen ja kuinka mä koitan päästä siihen nopeasti tästä taustasta. Mutta länsi on joka tapauksessa jatkuvasti pyrkinyt minimoimaan tämän äärioikeiston merkitystä Ukrainassa, koska sillä länsi oikeuttaa ja laillistaa sen, että se voi tukea tätä Kiovan hallitusta ja taistelua Venäjää vastaan. Eli nämä Azovinkin äärioikeistolaiset, niin okei, ne on niin kuin hyviä äärioikeistolaisia, vaikka muuten me ollaan tosi tarkkoja tästä holokaustin perinnöstä niin, että ettei niin kuin suosita fasismia ja uusnatsismia. Mutta tässä tapauksessa katsotaan läpi sormien, koska he taistelee Venäjää vastaan, niin silloin ne on niin kuin hyviä natseja, jos sanotaan kärjistetysti. Ja Bidenhan sanoi, että me taistellaan viimeiseen ukrainalaiseen. Eli tässä nyt nähdään, että eihän mitenkään Ukrainan kansan kannalla, jos on valmiita taistelemaan Venäjän romuttamiseksi viimeiseen ukrainalaiseen. Eli todella rajuja juttuja, ja tämä uusnatsien johtohahmo, tämä right sectorin, eli oikean sektorin Dmitri Jarosz, joka vaikutti jo Maidanilla, hänen näkyy siellä, niin hän sanoi sen suoraan, että jos Zelenski pettää Ukraina, niin hän menettää paitsi virkansa myös oman henkensä. Eli ne on muodostanut nämä uusnatsit Ukrainassa tämmöisen organisoituneen voiman, joka tottelee vain omia johtajiaan. Zelenski ei ole millään lailla saanut heitä kuriin, eikä varmaan ole pyrkinytkään saamaan heitä kuriin, ja hänellä on hyvä tämmöinen niin kuin suoja, että hän on juutalainen, niin kuinka hän voisi veljeillä uusnatsien kanssa, mutta nyt se on ihan ilmeistä, kun hän osallistui tähän kunniahautajaisiin ja polvistui tässä toukokuussa tämän uusnatsin edessä. Ja suomalainen eduskunnan Ukrainan ystävyysryhmä niin katsoo myös läpi sormien, koska he kutsuvat nämä Azovin johtajia tänne Suomeen. Eli nämä uusnatsit on todella uhkaillut presidenttejä sekä Petro Poroshenkoa että Zelenskiä, jos nämä hyväksyy Minskin rauhansopimukset. Nämä Minskin rauhansopimuksethan oli juuri tähän Itä-Ukrainan sotaan liittyviä asioita, ja ne luotiin 2015 ja 2016. Ja se on musta outoa, kun Zelenski virnuilee 2019 näissä Normandian neuvotteluissa, joissa on Saksa, Ranska, Venäjä ja Ukraina, niin Zelenski on siellä, kun Putin puhuu, niin se nauraa, ja kun puhutaan näistä rauhansopimuksista. Se on musta tosi outoa, ellei sitten, että hän on jonkun päihteen vaikutuksen alaisena, koska se ei ollut normaalia käytöstä niin kuin kansanjohtajalta, pystyisi niin kuin hillitsemään tuommoisessa tilanteessa, vaikka hän ei nyt aikonutkaan niitä laittaa toteen, niitä rauhansopimuksia. Mutta se oli musta erikoinen. Eli se oli, hän jopa antoi lausunnon, että hän ei nyt muista, mitä ne rauhansopimukset edes on. Eli hän oli jo asemoitunut tällaisen, ehkä sen tähden, että he pääsisivät NATOon, koska tämä, sanon nyt, Oleksei Arestojevits, niin Zelenskin lapsuuden ystävä ja lähin neuvonantaja, joka on nyt painut Yhdysvaltoihin ja sieltä arvostelee voimakkaasti Zelenskiä, niin hän sanoi 2018, mä oon katsonut haastattelun, hän sanoi siellä, että joo, että Ukraina tulee saamaan lyhyen sodan Venäjän kanssa, sen jälkeen Venäjä ei ole enää ongelma, ja me päästään liittymään NATOon, mutta se ei käynytkään ihan sillä tavalla, että tämä Zelenskin entinen lehdistösihteeri, niin Julia Mendel, niin hänhän on tuonut Zelenskistä aika raskauttavia asioita esiin korruptiosta ja hänen luonnehäiriöstään, narsistisesta luonnehäiriöstään, niin hän sanoi sitten, että ei Ukraina ole valmis NATOon, koska heillä on markkinataloutta ja siellä on niin voimakas korruptio, että ei he todellisuudessa olisi edes valmis. Mutta hän sanoi, että hän on ollut kuulemassa, kun Zelenski on luvannut Putinille 2019 Pariisissa, että he ei liitykään NATOon. Mutta nämähän on tämmöisiä lupauksia. Ja tämä eteni todella silloin, kun tapahtui tämä Maidanin vallankaappaus, niin silloin muodostettiin tämä Azov-pataljoona näistä ultranationalisteista, jotka suoritti sen likaisen työn, ja sitten siellä on Aidar, Dnepr, Donbas ja Tornado-pataljoonat muuten. Dnepr-pataljoona on mielenkiintoinen, koska sen johtajana tai rahoittajana on tämä Igor Kolomoiski, joka nosti Zelenskin sen TV-kanavansa kautta johtoon, ja hän on myös juutalaistaustainen, ja hänhän niin kuin kehui Zelenskiä ja markkinoi Zelenskiä, koska hänellä oli kauna Petro Poroshenkoa, tätä edellistä presidenttiä vastaan, siitä sitten myöhemmin, ja hän markkinoi Zelenskiä, he oli bisnesystäviä, Zelenski on sen myöntänyt, ja nyt hän on nyt tämä Igor Kolomoiski niin syytettynä rahanpesusta ja kaikesta mahdollisesta.
Ja he on tehnyt yhteistyötä, mitä todennäköisemmin näiden firmojen kautta he on pessyt rahaa yhdessä. Ranskan tiedustelupalvelu, mä katson kohta mikä sen miehen nimi on, niin se on tutkinut niitä asioita. Mutta tämä Dnipro-pataljoona, mitä tämä Igor Kolomoiskin rahoitti, niin sehän on myöskin syyllistynyt useisiin ihmisoikeusrikkomuksiin Itä-Ukrainassa. Eli kaikki nämä pataljoonat on ollut ideologialtaan äärikansallismielisiä, ja näitä vallankaappauksessa käytettiin näitä natsitaistelijoita nimenomaan kaupunkien hallintorakennusten valtaamisessa, asevarastojen ryöstämisessä ja niin edelleen. Mutta mikä tässä on mielenkiintoista, jos me ajatellaan niin Ukrainan kansan kannalta, niin kansahan ei ole niin kuin sillä tavalla kannata tätä ultranationalismia, paitsi nyt sitä pyritään saamaan valtavirta-ajatteluksi. Ja tämä kunniahautajaiset, missä Zelenski polvistuu, juutalainen johtaja tämän natsin haudalla, joka on tapattanut tuhansia juutalaisia, niin joka tapauksessa nämä ultranationalistit ei ole mitenkään ollut kansansuosiossa, paitsi sen Maidanin jälkeen, jos ajatellaan tämmöinen kuin Oleg Yatnipuk, joka oli Svoboda-puolueen johtaja, niin hän oli yksi näitä Maidanin toimijoita, niin hän sai 2014 vaaleissa heti tämän Maidanin jälkeen äänivyörön, hän sai 38 paikkaa Raadassa, eli Ukrainan eduskunnassa yli 10% äänistä, ja mitä hän kirjoittaa, niin hän kirjoittaa näin, että täytyy hävittää fyysisesti koko venäläinen älymystö ja luoda ukrainalainen Ukraina. Tämä voi toteutua vain, jos aiheutetaan nälänhätä venäjänkielisissä kaupungeissa. Ja Simon Wiesenthal on nimennyt hänet tämän Yatnipukin 5. kaikista kiihkeimmäksi antisemitistijohtajaksi. Ja hän vieraili Yhdysvaltain valkoisessa talossa siihen aikaan tämmöistä. Ja tämä Yatnipuk ehdotti Ukrainaan rotumerkintää passin, eli ukrainalaisille. Eli tämmöisiä asioita siellä on taustalla, mutta seuraavissa vaalissa 2019, missä tämä juutalainen Zelenski valittiin sitten, niin nämä oikeistokoalitio sai enää vain 2,5% äänistä, eli se äänimäärä oli pudonnut. Ja Zelenski valittiin nimenomaan, että tulisi rauha ja tämä jäätynyt konflikti niin, että saataisiin rauha venäjänmielisten ja ukrainalaisten välillä ja korruptio poistettaisiin, mutta siinä kävi täysin päinvastoin. Okei, eli tämmöisiä asioita mä yritän päästä eteenpäin, mutta se on selvää, että Yhdysvallat on pyrkinyt määrätietoisesti lähentämään Ukrainaa länsileiriin ja siinä on oma tietty syy. Ja Ukrainastahan piti tulla oikeasti ihan tämmöinen anti-Venäjä, mutta se mikä mua kismittää tässä on se, että länsihän ei ole rehellinen Ukrainaa kohtaan, koska eliitti ei välitä kansanjoukoista. Lännen eliitille Ukrainalla on arvo ainoastaan Venäjän heikentämisessä. Ja nyt siellä oli ollut Odessassa tämmöinen turvallisuuskokous, missä Kellogg ja muut Yhdysvaltain edustajat on puhunut suoraan sitä asiaa, että Ukraina täytyy nyt jatkaa tätä sotaa näin, kunnes me saadaan siihen sellainen päätös, että Yhdysvallat voi keskittyä sitten Kiinaan ja näihin heille strategisiin paikkoihin. Eli ukrainalaisia käytetään tässä hyväksi, että ne on pelkkä välinearvo, mutta Venäjällä on tosi syvä, jopa tunteenomainen suhde tämän historiallisen yhteyden tähden ja myös sen tähden, että se punainen viiva sitten ylitettiin 2021. Eli silloin tämä jäätynyt konflikti kärjistyi siinä 2021 lopussa. Ja 2022 alussa Venäjä saatiin provosoitua liikkeelle. Ja nyt kun media on sanonut, että se on täysin provosoimaton sota, mutta se on kaikkea muuta kuin provosoimaton, koska siinä oli tiettyjä pistimiä, 3 pääpistintä, millä tätä Ukrainaa on sitten ajettu niin kuin pistämään karhua silmään, pääasiassa tämmöisellä 3 geostrategisella pistimellä. Ja tämä on todella siltä Jacques Baudilta, mikä on Naton kouluttajanakin toiminut Ukrainassa ja kertonut, kuinka surkeassa jamassa se oli se armeija ennen kuin he rupesivat kouluttaa. Ja Naton Jens Stoltenberg on sanonut, että on kouluttanut kymmeniä tuhansia siellä taistelijoita, Nato siis. Mutta siis ensimmäinen alue on tämä strategia. Eli strateginen pistin on ollut tämä, että NATO leviäisi ohjuksineen Venäjän pisimmälle rajalle, mikä on 2300 kilsaa Ukraina ja Venäjän välinen raja. Ja jos sä katsot karttaa, niin muut Venäjän rajamaat, nehän on niin kuin Valko-Venäjä ja Ukraina, niin nehän on siellä niin kuin suojaa niitä muita NATO-maita, että ne on siellä takana. Eli Valko-Venäjä, Ukraina ja kaikki muut NATO-maat on siellä takana, mutta jos Ukraina tulee siihen 2300 kilsaa rajalla,
niin se on suoraan, se ei ole turvavyöhykkeen takana, vaan siinä ei ole mitään, niin kuin se on täysin iholla siinä. Ja Yhdysvallat ei myöskään varmaan haluaisi Kiinaa esimerkiksi Meksikon rajalle tai Kanadan rajalle ja sinne ohjusjärjestelmiä. Et se oli semmoinen ärsyttävä asia. No, Virolla täytyy sanoa on pieni rajalinja ja nythän Suomi on liittynyt NATOon, mikä oli mun mielestä suuri virhe, koska Venäjän tulkinta, vaikka Putin sanoi, että eihän heillä ole mitään sitä vastaan, että Suomi liittyy NATOon, että Suomi voi tehdä mitä haluaa, mutta kun sinne he katsovat sen mukaan, miten Suomeen sijoitetaan sotilaallista infrastruktuuria, nythän täällä on näitä sotilasharjoituksia Venäjän rajalla ja sitten on ollut kirottu monta vuotta Venäjää, niin kyllä se metsä alkaa jossain vaiheessa vastata siihen, miten huudetaan, että me ollaan ihan niin kuin tämä oli huolestunut, tämä Häkänen nyt näistä Venäjän sijoittaa infrastruktuuriin. Totta kai ne sijoittaa, kun se on Pietarin lähellä, ne sijoittaa infrastruktuuria ja Murmanski on toinen. Se on ihan selvää, että hän on itse tilannut sitä juttua sinne. Ja siitä on tullut ihan selkeät lausunnot, että näin tulee tapahtumaan. Suurvallat on suurvaltoja. Ja se, että onko ne oikein vai onko se väärin, niin se ei Suomen tulevaisuuden kannalta, meidän pitää ajatella sitä, mikä on Suomen kannalta järkevää. Okei, no sitten toinen, siis tämä Naton leviäminen ohjuksineen, ja Venäjähän katsoo, että Ukraina on otettu niin kuin kaapattu haltuun. Ja sitten toinen oli tosiaan nämä Minskin rauhansopimukset, mitkä oli 2015 ja 2016, niitä ei siis noudatettu Ukrainan taholta, Ukrainan hallinnon taholta, ja tämä oli poliittinen tekijä. Ja Venäjä tajusi, että heitä on niin kuin kustu silmään, että tämä ei ole tarkoituskaan noudattaa, vaan Ukraina on varustettu tämmöistä välityssotaa varten. He tulkitsi sen näin. Ja sitten kolmas oli tämä operatiiviset tekijät, koska vuoteen 2022 alkuun mennessä NATO oli aseistanut Ukraina jo niin täydellisesti, että Venäjä katsoi, että se on uhka, koska Kiova oli kerännyt sit joukkoja lähelle Donbassia, ja Venäjällä oli sitten tietysti valinta, että he katsoivat, että onko tässä tulossa joku Donbassiin hyökkäys, ja onko tarkoitus, että Ukraina tulee täysin niin kuin Naton sotilastukikohdaksi, ja he puuttu siihen asiaan. Mutta tähän liittyy myös pari allekirjoitettua sopimusta, mitä Zelenski on tehnyt. Ja Venäjähän, Paavo Väyrysellä on tässä tieto, Venäjähän piti tämmöisen 170 000 uhkaharjoitukset siellä rajalla vuonna 2021, että niin kuin varoittaakseen Ukrainaa, että jos olette lähtenyt tälle tielle, niin näin ja näin ja näin. Että mä seurasin sitä tilanteen kehittymistä huolestuneena ja tajusin, että nyt on menty semmoisen rajan yli, että tästä tulee vakavat seuraukset, ottamatta moraalisesti kantaa, mutta todella 2022 vuoden alussa sit Ukraina puolestaan siirsi maajoukkoja Itä-Ukrainaa sinne Donbassin rajalle, ja nämä Etyjin ja tarkkailijat, ne raportoi, että helmikuun puolessa välissä oli paljon näitä tulitaukorikkomuksia, ja sitten Putinin tavoite oli denatsifioida ja demilitarisoida tämä Ukraina, mitä länsi sitten tietysti piti ihan, että mistä tässä on niinku kysymys. Mutta jos me ajatellaan sitä, että nämä äärikansallismieliset on käyttänyt kuitenkin kidutusta Itä-Ukrainassa, ja Ukraina on täysin niinku hallinnon taholta sopeutunut Yhdysvaltojen neokonservatiivien ulkopolitiikkaan, niin kuitenkin se on tosiasia, että he ei ole osoittanut syvää sitoutumista eurooppalaisiin arvoihin, koska länsi on nyt halunnut nähdä Ukrainassa vaan tämän demokratian ulkokuoren, ja jatko vaan näiden milisien aseistamista, jotka on siis syyllistynyt lukuisiin rikkomuksiin siviiliväestöä vastaan vuodesta 2014 lähtien. Että sieltä löytyy Amnesty International raportista niitä kaikkia. Ja myöskin YK:ssa, minun on viety tämä raportti, niin siellä on vahvistettu tieto useista näistä rikkomuksista ja siviiliväestön murhista, raiskauksista, kidotuksesta, joukkomurhista, joihin nämä äärikansallismieliset on siis Itä-Ukrainassa syyllistynyt vuodesta 2014 lähtien, ja siellä on käytetty myös rypälepommeja ja niin edelleen, että Kiova ei ole siihen puuttunut, ja 2021 helmikuun mennessä oli 14 000 kuollutta, tai anteeksi, 2022 helmikuun mennessä on ollut 14 000 kuollutta, josta on 10 000 siviiliä, että lännessä me ei olla oltu kauhean kiinnostuneita, koska se on vielä etnisiä venäläisiä, mutta 10 000 siviiliä ja 4 000 sotilashenkilöä. Ja todellisuudessa EU ei ole onnistunut integroimaan näitä tiettyjä Itä-Euroopan maita, otan nyt Ukrainan, niin tämmöiseen liberaaliin Eurooppaan, koska siellä on taipumusta nähdä, niillä ei ole sellaista demokraattista perinnettä kuin lännellä, ja niillä on taipumus nähdä kolmas valtakunta vapauttajana. En puhu nyt valtaosasta kansaa, se kansa on tosi ihana, mutta
siellä paikallisetkin sanoivat, että heidän hallitus on täysin mätä. No tämä on tietysti yleinen ilmiö, että ihmiset on sitä mieltä, mutta nythän siellä on ruoan taso, mikä silloinkin oli hirveät tuloerät, niin on noussut jo 78%. Eli 8 vuotta myöhemmin tästä Maidanista niin hajauduttiin tosiaan tämmöiseen täysmittaiseen sotaan Ukrainan ja Venäjän välillä, mutta todellisuudessa se on Naton ja Venäjän välinen sota, missä Ukraina on sitten niin kuin siinä välissä. Ja todella Putinilta tämän Douglas McGregorin mukaan, joka on siis Yhdysvaltain tämmöinen korkean tason ollut Pentagonissakin hetken, niin hän sanoi, että Putinilta kesti jonkun aikaa tajuta tämä lännen Ukraina-projekti, ja sitten Putin tajusi, että Ukrainasta on tarkoitus tulla jonkinlainen anti-Venäjä, ja että sitä aseistetaan, koulutetaan ja varustetaan Venäjän heikentämiseksi, jolloin Putin vetäytyi, ja Venäjä vetäytyi ja alkoi varustautumaan. Eli tämä on kehittynyt jo pitkän aikaa. Ja vielä vuoteen 2007 asti niin tulkintani on, että Putin on ollut kaikista länsimielisin näistä Venäjän johtajista, mutta sitten siellä Münchenin talousfoorumissa, jos joku muistaa sen, niin se oli tosi voimakas puhe. Se oli tosi voimakas ja puhe, tämän Paavo Väyrysen mukaan se puhe ei ollut hyökkäävä, vaan se oli vetoomus rauhanomaisen yhteistyön ja aseriisunnan puolesta. Mutta NATO vastasi siihen sillä tavalla, että he haluaa myöskin Bukarestin huippukokouksessa ilmoitti, että he haluaisivat hyväksyä myöskin Ukrainan ja Georgian jäseniksi. Eli mä käsitän, että tämä NATO on voimakas aggressori, vaikka se esiintyy puolustusliittona, koska täytyyhän se jollain lailla oikeuttaa olemassaoloa, ja Venäjästä on nyt kehitetty tämmöinen vihollinen. Putinhan sanoi muuten, että hän sanoi Clintonille, että miksei hekin voi liittyä NATOon, mutta ei se tietysti mennyt läpi. Eli tämä Ukrainan sota on siis täysin provosoitu. En sano, että se on siis, mä uskon, että Venäjä on siinä tehnyt virheen, koska tässä on niin mieletön ihmisuhrimäärä, mutta käsitykseni on, että ihan mitä mä oon paljon myös rukoillut, että Zelenski on nukke. Ja jopa se, että hänen aikansa on jossain vaiheessa loppumassa, Trump tietää tästä asiasta tietenkin. Mutta tästä Venäjän hyökkäyksestä lähtien me voidaan erottaa 2 tapaa käydä sotaa. Eli Ukrainan puolella tätä sotaa käydään tämmöisessä poliittisessa ja informaatiotilassa. Eli siellä on hirveä määrä tätä mediasodankäyntiä. Venäjä ei oikein taida välittää siitä, koska se käy enemmänkin tämmöisessä fyysisessä ja operatiivisessa tilassa tätä sotaa. Ja se tietysti ratkaisee sen sodan lopputuloksen, mutta länsimaissa on kuitenkin toisenlainen käsitys, koska täällä on hyvin voimakas tämä informaatiotila, ja että Ukraina taistelee läntisten sivistyneiden arvojen puolesta ja niin edelleen. Ja tämä on ollut tähän asti, nythän Venäjältä on täysin hanskat pois, mutta tähän asti se on ollut aika rauhallista, siis rauhallista, ei voi sanoa rauhallista, se on hirvittävät kauhut, mutta se ei ollut semmoista täysmittaista, niin kuin tiedätkö, että pudotetaan pommit ja sitten tulee kaikki nämä panssarivaunut, mitkä on ollut niin kuin Irakin ja Libyan kohdalla esimerkiksi, vaan kun siellä on ortodoksislaaveja, niin se on niin kuin puettu, että on erikoisoperaatio, mutta nyt se on täysmittaista sotaa. Ja tässä Buhan esimerkiksi on ollut järkyttävä tilanne. Mä tulkitsen, että siellä on voinut olla myöskin etninen puhdistus, koska niissä alkuperäisissä nauhoissa, niin kun nämä Ukrainan joukot menee sinne Buchaan, kun Venäjä on poistunut sieltä, niin siellä ei näy niitä ruumiita näissä poliisinauhoissakaan. Ja sitten ihmisten piti olla sisällä, ja sitten tulee näitä ruumiita, ja niillä on valkoinen tämä merkki, nauha, mikä merkitsee antautumista, että he saa ruokaa ja mahdollisesti jopa toimii yhteistyössä, mutta venäläisten kanssa, mutta ainakin, että saa ruokaa. Että me ei tiedetä, ketkä siellä on aiheuttanut. Suomessa on tietysti se käsitys, että venäläiset on ne surmannut, mutta se on mahdollista myös toinen puoli. Eli sitä tilannetta ei tutkita. Venäjähän sanoi, että he haluaa sen tutkia, mutta ei sitä ole haluttu nyt tutkia. Nyt on keskitytty sitten tähän sotaan, mutta totta kai Venäjän puolella tapahtuu hirvittäviä raakuuksia, koska siellä on näitä palkkasotilaita Ukrainan puolella, niin niiltä kyllä lähtee henki siis ihan raalla tavalla. Nykyisin varmaan semmoisia käsityksiä mulla on, mä en kauheasti halua katsoa mitään sen tapaisia nauhoja, koska mä oon sen verran herkkä ihminen, että mä käsittelen tätä tämmöisellä strategisella tasolla, mutta se nyt kun me mennään tähän Zelenskiin, niin Ukrainan historiassa me tiedetään, että
Ukraina on tehnyt tämmöisiä pragmaattisia liittosuhteita, jotka aina vaihtuu sen mukaan ja sovitetaan, kuka kulloinkin tarjoaa parhaimman tuen. Eli nämä on tämmöisiä nopeita reaktioita 50 vuoden välein, koska Ukraina on ollut näiden suurvaltojen puristuksessa, Venäjän, Puolan, Ruotsin puristuksessa, ja sen tähden nämä kasakatkin on tehnyt tämmöisiä liittosuhteita, että esimerkiksi kun se oli Puola-Liettuan yhteydessä, niin sitten 1600-luvulla nämä kasakat kapinoitsi ja sitten menee Venäjän puolelle. No sitten taas 50 vuoden päästä he kääntyy Ruotsin puolelle. No sitten Ruotsi häviää Pohjansodassa, no sitten se liitto epäonnistuu Pultavan taistelussa. No sitten kääntyy yhä enemmän osaksi Venäjää tai palautuvat osaksi Venäjää. No sitten 1900-luvun alussa oli tämä Itävalta-Unkarin aika, ja silloin Ukraina liittoutui Saksan ja Itävallan tuolla Venäjää vastaan. No sitten taas 1920 Ukraina kansantasavalta liittoutuu nyt Puolan kanssa, koska se Venäjällä tapahtuu tämä sisällissota, että se on jatkuvasti niin kuin liittoutunut mistä he saa taas parhaimman tuen. Ja tietysti pyrkinyt varsinkin siinä vaiheessa, kun saksalaiset tuli sitten toisen maailmansodan aikana 1941, niin siellähän oli ollut tämä valtava Stalinin aiheuttama nälänhätä, mitä puhutaan holodomorina. Ja tämä Neuvostoliiton pakkokollektivisointi ja ukrainalaiset nääntyi nälkään, ja ne otti vastaan nämä länsi-ukrainalaiset, niin nämä saksalaiset natsit vastaan vapauttajana kommunismin ikestä. Ja sitten juuri tämä Stefan Bandera, ja nyt mä menenkin jo tähän aiheeseen, niin hänen johtama tämä Ukrainan nationalistien järjestö OUN-B, niin sehän teki aluksi yhteistyötä Saksan kanssa. Ja he usko sillä tavalla, että he saisivat itsenäisyyden sitä kautta. Eli Olli, Unto, Niilo-Bertta, tämmöinen järjestö, mitä tämä johti tämä Stefan Bandera. Mutta joka tapauksessa nämä ukrainalaiset nationalistit, niin, ja myöskin paikalliset siviilit, hän osallistui tämmöisiin verisiin pokromeihin Lvivissä, ja siellä kuoli tuhansia juutalaisia, siis eri puolilla, mutta esimerkiksi tämä, jolle järjestettiin kunniahautajaiset, niin hänhän oli tämmöisessä apupoliisijoukon johtajana, ja tuhannet ukrainalaiset värväytyi tämmöiseen Saksan perustamaan apupoliisiin, mikä on Schutzmannschaft. Ja nämä natsiyksiköt, niin ne vartioi gettoja, etsi piileskeleviä juutalaisia, avustivat saksalaisia näiden natsien Einsatzgruppenin kuolemanpartioiden massateloituksessa ja näin edelleen. Eli ukrainalaiset nationalistit teki tosi laajaa yhteistyötä Natsi-Saksan kanssa, että Hitlerin jopa joutui sanoa, että ottakaa vähän kevyemmin, että ottakaa chill pill, että rauhallisemmin, että ne oli tosi raakaa. Ja sitten tämä Bandera vangittiin 1941, koska hän julisti Ukrainan itsenäiseksi, mutta juuri hänen liikkeensä, niin ne toteutti tosi raakoja etnisiä puhdistuksia, ja sen tähden on niin järkyttävä tämä, että Suomeen on kutsuttu, vaikka sitä Azovin mainetta on puhdistettu näin ja näin, ainakin lännen mielestä, mutta sitten varmaan onkin. Mutta se, että Zelenski juutalaisena polvistuu natsijohtajan haudalla, niin se on musta aikamoinen kompromissi. Mutta Adolf Hitlerillähän oli tämmöinen ajatus, että Ukraina on siirtomaa ja tämmöinen vilja-aitta, että hänellä oli käsitys tästä Lebensraumista, eli elintilaa idästä. Mutta tämä, että on etnisesti puhdas Ukraina, niin siihenhän liittyy 1943-1944 tämä Volnian ja Itä-Galitsian kansanmurha, ja sen tähden Puola reagoi hirveän voimakkaasti tähän Zelenskin kunniahautajaisin, koska siellähän Ukrainan tämä kansannousuarmeija hävitti jopa 100 000 puolalaista siviiliä, pääasiassa naisia, lapsia, vanhuksia, ja sitten näitä piileskeleviä juutalaisia ja ukrainalaisia, jotka yritti auttaa, siis siellähän oli auttajia paljon Ukrainassa, niin heitäkin tapettiin. Eli nämä myöhemmin sitten ajautui konfliktiin, natsit ja ukrainalaiset ultranationalistit, mutta silti tämä tämmöinen ajattelu, kansakunnan idea ei kuollut. Ja nyt tämä on mielenkiintoinen. Nyt me mennään tähän Azov-liikkeeseen, koska tämä liittyy nyt tähän Suomen vierailuun, koska tämä Banderan perintö näkyy selvästi tämän Ukrainan ultranationalistien kansakunnan ideassa. Ja sen nimi on vielä Idea Natsii. Ja tämä Azov-liikkeen perustaja on tämmöinen kuin Andriy Bilecki, ja se kuvaili 4 periaatteella tätä kansakunnan ideaa. Ja huomioikaa, hän on ollut
Ukrainan parlamentissa kansanedustajana 2014, tämä Andriy Biletski. Ja tämmöinen Azov-liikkeen periaatteessa on tämä kansakunnan idea. Eli periaate 1, kansakunnalla on etninen pohja, jonka määrittelee veri. 2, kansakunnan etu on yksilön etua korkeampi. 3, yhteiskunta rakentuu etnisen hierarkian ympärille ja valta on etnisen eliitin jäsenillä. 4, etnisen eliitin jäsenet muodostavat täysivaltaisten kansalaisten eliittiryhmän ja muut ovat toisen luokan kansalaisia. Eli käytännössä nämä Venäjän etniset venäläiset Itä-Ukrainassa, heiltähän poistettiin kielioikeudet. Sitten myöskin 2021. Tämä on mielenkiintoinen, miten tämä on mennyt, ja tietysti heti poistettiin venäjän kielen asema 2014, mutta Eurooppa reagoi siihen, mutta se signaali oli jo lähetetty, eli nämä rupesivat kapinoimaan nämä itä-ukrainalaiset, koska siinä tapahtui tämä laiton vallankaappaus. Ja nyt tähän aiheeseen, rakkaat, ja jos teille tulee kysymyksiä tästä aiheesta, niin laittakaa sinne isolla kysymys, tai #kysymys, niin mä sieltä sitten poimin. Mutta nyt tämä on mielenkiintoinen, miten tämä Zelenski on päässyt valtaan, koska Zelenskillä on hyvin tarkasti kontrolloitu tämä imago, ja Scott Ritter on tehnyt hienoa tiedusteluupseerina, hienoa tutkimustyötä tässä, koska, ja mä oon tarkistanut näitä tietoja, siis aika paljon tehnyt tässä työtä, täytyy sanoa, mutta tämä Zelenski nousi tämän kansanpalvelijasarjan myötä Ukrainan presidentiksi, ja hän toimi tämän Kvartal 95 studioyhtiön johdossa ennen poliittista uransa ja vastasi sen sarjan tuotannosta, mutta ei kuitenkaan yksin. Eli todella, minkä mä mainitsin tämän Igor Kolomoiskin, niin tämä TV-kanavan kanssa tehtiin sopimus ja kansanpalvelijasarja esitettiin tämän Kolomoiskin omistajalla 1+1 kanavalla. Ja tämä Volodymyr Zelenskin roolihahmo oli tämmöinen kuin Vasil Petrovich Holoborodko, eli Vasil Holoborodko. Ja tämä hahmohan on tämmöinen idealistinen, se on suomessakin esitetty Ylellä lukion historian opettaja, josta tulee vahingossa miten onkaan, Ukrainan presidentti. Ja tämmöinen elokuvatuottaja, monet ehkä tietää tämä Ukraina on Revealed ja Ukraina on Fire, niin hänhän on tuottanut ne sarjat, missä tämä Oliver Stone toimi haastattelijana, loistavat dokumentit Ukrainasta, Ukraina tulessa ja Ukraina paljastettuna. Niin tämä Igor Lopatonok, niin hän tuntee henkilökohtaisesti sekä Zelenskin että Kolomoiskin, ja hän ottaa Zelenskistä tämmöisen vertauksen, että okei, sä menet lentokoneeseen, siellä on pilotti, siis lentokoneen kapteeni, hän puhuu kuin lentokoneen kapteeni, hän näyttää lentokoneen kapteenilta, hän on pukeutunut ja kaikki on niin kuin, mutta todellisuudessa hän ei olekaan se lentokoneen kapteeni. Eli tässä on mielenkiintoinen, ennen presidentin valintaa Zelenskistä ei ollut yhtään live-lehdistötiedotetta, kaikki oli nauhoitettuja, koska häntä tietysti valmistettiin tähän, ja Ukrainan kansa, väitän, pitkälle ennalta ohjattiin valitsemaan Zelenski presidentiksi. Ja jos sä katsot näitä sarjan esittämisjärjestystä ja aiheita, niin 27.–28.3.2019, niin nämä sarjan viimeiset jaksot esitettiin juuri ennen tätä presidentin vaalikierrosta, joka oli 3 päivää myöhemmin, 31.3.2019, eli viimeiset jaksot. No mitä tämä on? Tämä on poliittinen mainos fiktion eli ja draaman muodossa todellisuudessa. Tämähän oli suora Zelenskin vaalikampanja, koska tässä viimeisissä jaksoissa tämä Vasil Holoborodko voittaa vaalit ja hän muuttaa koko Ukrainan kohtalon ja poistaa korruption ja niin edelleen. Eli se antoi ukrainalaisille äänestäjille tämä huippusuosittu sarja. Hän on loistava näyttelijä, en kiellä sitä, loistava koomikko. Niin se antoi äänestäjille vahvan viestin siitä, että tämä vanha poliittinen eliitti ja oligarkit vie Ukrainan tuhoon ja vain tämä Holoborodkon tavallinen mies, niin tosielämän Zelenski kykenee pelastamaan Ukrainan. Ja hän meni suoraan ylivoimaisena voittajana presidentiksi. Eli Zelenski sai yli 73% äänistä, kun tämä Poroshenko, joka oli hänen niin kuin, voimassa oleva presidentti siihen aikaan, oli haastaja, niin sai vain 23% hieman yli äänistä, eli aivan murskavoitto. Ja tältä on mielenkiintoinen, koska tätä
tällaista on käytetty myös aikaisemmin. Ehkä jotkut muistaa tämän Head of State, ja tämä on mun alue myöskin, koska mä oon opiskellut draamaa ja millä tavalla taidetta käytetään näissä asioissa, myöskin pyhän suhde luovuuteen, mutta miten taidetta käytetään, niin yliopistossa mä teen siitä ihan lopputyönkin gradun tästä, niin Head of State, niin Suomessa se esitettiin tämmöisellä nimellä kuin Valkoisen talon hampuus, ja te muistatte, jotka on nähnyt sen, niin siinä tämmöinen Chris Rock esittää tämmöistä Mayes Gilliam-nimistä pikkupoliitikkoa, josta tulee täysin yllättäen demokraattisen puolueen presidenttiehdokas ja lopulta Yhdysvaltain historian ensimmäinen mustaihoinen presidentti, miten sattuikin. Ja kun tämä elokuva ilmestyi vuonna 2003, niin miten olikin, Barack Obama oli vielä siinä vaiheessa ihan tämmöinen osavaltion senaattoritason niin kuin poliitikko Illinoisissa. Mutta tämä meni niin pelottavan lähelle todellisuutta, koska elokuvasta ja puoluejohto valitsee tämän mustan ehdokkaan vuonna 2004 vaaleihin. Ja näin, että se edustaa vähemmistöä ja siinä oli omat syynsä. Mutta tosi elämässä niin Barack Obama tekee ensimmäisen valtakunnallisen läpimurtonsa samoin vuonna 2004 puoluekokouksessa ja voittaa varsinaiset presidentinvaalit vuonna 2006. Elikkä tämä sama kaava toistettiin Ukrainassa, väitän näin. Eli popkulttuuri voi muokata tätä amerikkalaista alitajuntaa, ja niin se näköjään voi muokata ukrainalaistakin alitajuntaa. Ja miksei myös suomalaista ja venäläistä ja minkä maalaista vaan, koska me ollaan alttiita tällaiselle. Ja tässä on taustalla ulkoministeriöstä tämmöinen, Yhdysvaltain ulkoministeriöstä tämmöinen kuin Michael Springman sanoi, että tässä on ollut tiedustelupalvelun ja Naton ohjaus taustalla, eli asetetaan presidentiksi mies, tässä tapauksessa Zelenski, joka sitten seuraa ohjeita. Ja kuten mä mainitsin, Kolomoiski ja Zelenski on pitkäaikaisia liikekumppaneita median ja viihteen saralla, ja Kolomoiski siis auttoi tätä Zelenskia valtaan. Ja tämmöinen kuin Eric Denez, joka on tosi merkittävä ranskalainen tiedusteluasiantuntija, ja hän on tämmöinen kuin Ranskan tiedustelututkimuskeskuksen Centre Français de Recherche sur les Renseignements, niin sen perustaja, niin hänet on tunnettu tämmöisestä laajasta akateemisesta taustasta ja urasta. Hän on ollut laivaston tiedusteluanalyytikkona ja hän on ollut vahvat geostrategiset ja poliittiset näkemykset. Niin hän on tutkinut tätä asiaa ja hän väittää, että Zelenski on piilottanut joitakin yrityksiä ja sijoituksia juuri ennen presidentinvaaleja. Ja sitten hänen tämä mentori Kolomoisk, eli tämä oligarki, mitä syytetään nyt rahanpesusta, niin hän on käyttänyt niitä rahanpesussa juuri näitä Zelenskin piilotettuja yrityksiä ja sijoituksia. Ja Pandoran paperit, monet varmaan tietää niistä, niin 2012-2016, niin Kolomoiski on siirtänyt 41 miljoonaa Zelenskin offshore-yhtiöille. Ja tällä hetkellä tämä Kolomoiski on tutkinnassa rahanpesusta ja petoksista, mutta Zelenski tietenkään ei ole, koska häntä tarvitaan vielä tässä tehtävässä. Ja okei, Zelenskihän joutui tekemään sellaisen, että hän joutui kieltäytymään palauttamasta tämmöistä private bankia Kolomoiskille, koska länsimaat painosti ja tämä IMF painosti häntä siihen. Mutta siellähän on kaikenlaisia juttuja tätä Kolomoiskia siis epäillään palkkamurhan tilaamisesta ja petossyytteistä, rahanpedoksista ja miljardin firman kavaltamisesta private bankista ja niin edelleen ja niin edelleen. Että hänellä on aikamoinen se rekisteri, mutta hänet on nyt sitten niinku tässä uhrattu. Mutta Pandoran papereiden mukaan niin Zelenski omistaa $34 miljoonan villan Miamissa eli Floridassa, $8 miljoonan huvilan. Hän on ostanut vanhemmille Israelista Välimeren rannalta. No siinähän ei ole mitään pahaa, että pitää vanhemmistaan huolta. No sitten Italia, Toskana, viiniviljelyalue, Forte de Marmi. Siellä on $3,8 miljoonan vaimonsa Olena Zelenskajan kanssa 600 metriä Välimerestä. Ja sitten Lontoossa Baker Streetillä vastapäätä Sherlock Holmes-museota. Siellä on $3 miljoonan lukaali. Ja sitten on tietysti idässäkin Georgiassa Batumissa on 5 apartamentoa. Se on semmoisessa huoneistohotellissa, oli vielä 2023, kun näitä on tutkittu myöskin Scott Riederin toimesta, niin se oli silloin vielä rakenteella. Mutta sitten Krimillä, siellä hän teki ehkä virheen, tai tekikin, koska tämmöinen tosi upea lukaali Vlovadiassa, se on nykyisin ehkä $1 miljoonan
arvoinen, niin hän osti sen 2013 juuri ennen tätä Krimin kevättä. Ja hän oli siellä, kun Krimi vallattiin, ei hän siitä ottanut, siellä on, no mä en nyt siihen mene, koska mulla ei ole aihetodisteita, mutta Julia Mendel sanoi, että hän oli siellä ihan muissa maailmoissa, ei hän välittänyt sitä Krimin valtaamisesta. Ja hän oli myöskin kuvaamassa filmiä Venäjällä silloin, kun oli tämä Maidan, että ei hän ole niin kuin ollut poliittisesti suuntautunut, mutta hän on loistava siinä roolissansa ja hän paneutuu siihen todella hyvin, että mä annan siitä hänelle täyden tunnustuksen ja hänessä näkyy sitä luovuutta. Mutta sitten näitä maan sisäisiä asioita, niin 2018 Zelenski lähti tämmöiseen, että pitää korjata 6500 kilometriä teitä. No, syyttäjävirasto alkoi tutkia sitä, että okei, niihin teihin on mennyt 129 miljardia firnaa, kun myönnettiin vain 127 miljardia. No siinä meni 2 miljardia ylimääräistä. No se ei nyt maailmaa vissiin kaada, mutta 2018 niin oli saatu sitten 3800 kilometriä tätä tietä korjattuna ja se maksoi 40 miljoonaa firnaa ja Zelenskin kaudella. Mutta sitten 2020 niin se maksokin, 2018, tämähän on ollut ennen Zelenskin kautta, niin 3800 kilometriä maksoi 40 miljoonaa firnaa. Mutta Zelenskin kaudella 2020, niin 4000 kilometriä, eli suunnilleen sama määrä, 200 kilsaa enemmän, niin se on maksanut jo 120 miljardia firnaa, eli 3-kertainen hinta, jonnekin ne 2/3 miljardeja on lähtenyt, eli 80 miljardia. Ei se niin paljon varmaan ole muuttunut se hinta siinä 2 vuoden aikana. Ja sitten vielä 1 miljardia siirrettiin koronarahastosta siihen teihin ja 65 miljoonaa siirrettiin teihin syöpärahastoista ja syöpähoidoista. No 2015 Guardian-lehti julkaisi, tämä on ennen Zelenskin vaalikautta, että Ukraina olisi Euroopan korruptoitunein maa, mutta edelleenkin Ukraina on Euroopan korruptoituneimpia maata, eikä tämä sota Venäjä vastaan ole sitä mitenkään muuttanut, pikemminkin päinvastoin. Trumphan kytkeytyy tähän sillä tavalla, että Trumphan pyysi Zelenskiltä palvelusta, hän halusi tutkia näitä Joe Bidenin, joka on siellä toiminut käskynhaltijana, niin sen pojan näitä liikeyrityksiä, tätä Burana, sano nyt. Ja siinä oli tämmöinen korruptioskandaali, mutta sitten tämä Hunter Bidenin suhteen, mutta Bidenhan siis kiristi tätä Poroshenkoa erottamaan tämän valtakunnan syyttäjän $1 miljardin lainalla, hän lahjoi sen. Ja käski erottaa tämän Ukrainan pääsyyttäjän Viktor Shokinin, koska hän tutki tätä Hunter Bidenin laittomia bisneksiä Ukrainassa, että tämmöistä rahan syöttämistä siellä on ollut ja näistä on ihan nauhat. Monet on varmaan kuullutkin näitä Bidenin lahjontanauhoja. Ja myöskin sit 5 vuotta myöhemmin Joe Biden uhkailee tätä Poroshenkoa, jos tämä tekee mitään yhteistyötä Trumpin tulevan hallinnon kanssa. Sanoi, että se koituu vaaralliseksi sinun fyysiselle turvallisuudelle. Se oli hyvin kauniisti sanottu. Siis muutenkin koska hän ei halunnut, että niitä asioita paljastuu. Mutta tämän Shokinin erotus tehtiin täysin avoimesti. Hän on siitä itsekin niin kuin vitsailu, että näin hän vaan vaihtelee tätä. Että sehän Shokinhan toimi myös oikeusministerinä ja Petro Poroshenko yritti vähän häntä puolustaa vaimeasti. Mutta Ukraina on siis paljon ohjeltu ulkopuolelta. Se, mitä Zelenski olisi voinut tehdä nyt, kun hän astuu valtaan, kun hän kerran lupasi kansalle, että tulee rauha, niin hän olisi voinut toteuttaa ne Minskin rauhansopimukset sen sijaan, että hän hirnuu siellä Normandian kokouksessa, että Putinin on antanut tämmöisen julkilausuman, ja mä nyt otan tämän ihan lainauksena. Koemme sen uhkana ja vaarana, mutta sitä enemmän tiedän, kuinka päätökset tehdään Natossa. Natolla ei ole jäsenmaita, vain vasalleja. Mikä tahansa ohjuspuolustusjärjestelmä voidaan sijoittaa vasallimaahan. Venäjä ryhtyy vastatoimiin ja kohdistaa ohjusjärjestelmänsä sotilastukikohteisiin, jotka uhkaavat meitä. Ja sitten hän jatkaa, että Neuvostoliitto toimi primitiivisesti ja se antoi Yhdysvalloille syyn luoda NATO. Näin Yhdysvallasta tuli sivistyneen maailman etulinja. Kun Neuvostoliitto romahti, USAlle nousi ajatus, että heillä on rajaton valta ja he voivat tehdä mitä tahansa ilman rangaistusta. Tämä johtaa moraalin turmelukseen, ei ole tarvetta analysoida mitään eikä harjoittaa itsekritiikkiä.
Ja tämä on todella tuo Oliver Stonein haastattelu, hän nimittäin teki syvän haastattelun ja kysyi, miten he katsovat. Tämä on hyvin tärkeää tietää, koska sitten meidän täytyy tietää, mitä se toinen osapuoli ajattelee, koska esimerkiksi Scott Ritter sanoi, että aikaisemmin tiedustelupalveluissa, esimerkiksi jos oli vaikka CIA tai näin, niin heidän piti opetella sen maan kieli, esimerkiksi Venäjän suhteen venäjän kieli, heidän piti opetella se kulttuuri, että he osaa toimia, tietää mitä on heidän motiivit, että he pystyy neuvottelemaan, mutta nyt kun me vaan puhutaan, että Putinilla on syöpää, sitten silloin juopaa ja sitten silloin Parkinson, niin tämähän ei auta ketään. Tämähän on sellainen, että me ollaan murrosikäiset semmoisessa häviävässä tilassa, koska meillä ei ole sellaista halua ymmärtää. Okei, no sitten tuolla alkoi joku toimia tuolla Asko printtää jotain, mutta sitten todella niin Yhdysvallat alkoi aseistaa Ukrainaa ja käyttää hyväksi tätä Neuvostoliittoajan venäläisvihaa ja sitten istui itse taustalla ja katsoi, että miten nämä kaksi osapuolta tuhoaa toisensa. Tämmöinen James Yatras, mikä on entinen Yhdysvaltain diplomaatti ja hän on ollut myöskin Yhdysvaltain senetin republikaanien poliittisen johdon neuvonantaja ja analyytikko, niin hän sanoi suoraan, että Ukraina on tällä hetkellä hanska, että ne on käytettävissä olevia ihmisiä Yhdysvalloille ja EUhan manipuloi Zelenskiä vaan jatkamaan tätä sotaa, minkä heidän on mahdotonta voittaa. Ja Ukrainallahan oli sijoitettuna Neuvostoliiton romahtamisen jälkeen 3. suurin ydinasearsenaali maailmassa ja se rahapulassa luovutti sen purettavaksi Venäjälle vastineeksi taloudellisesta avusta, että Venäjähän maksoi 16 miljardia Ukrainan lainoja ja Yhdysvallat antoi sitten turvavakuutuksen ja siitä tehtiin tämmöinen 21.2.2022 Münchenissä tämmöinen Budapest Memorandum, joka kieltää sotilaallisen voimankäytön, alueellisen koskemattomuuden, se on turvana ja sitten sen loukkaamisen ja sitten kieltää taloudellisen pakottamisen. Mutta nythän tässä on käynyt täysin toisella tavalla, että Venäjä on tehnyt tämän hyökkäyksen ja heidän tulkinnon mukaan Ukrainan on asetettu uusi hallinto, että ei se on heidän mukaansa tämä uusi hallinto on rikkonut maan perustuslakia ja muuttanut sen geopoliittista suuntaa 2014, että se on laiton vallankaappaus ja siksi se uusi hallinto ei enää vastaa sitä Ukrainaa, minkä kanssa tämä Budapestin muisti on solvittu 1994, eli he kiertää sen sillä. No todellisuudessa länsihän on organisoinut sen vallankaappauksen, että hekin on tätä ja ohjannut sieltä, niin kuin tässä käy kohta esille, niin molemmat on rikkonut tätä näin. Ja tämä on minusta mielenkiintoinen tämmöinen kansanpalvelijapuolueen ryhmänjohtaja, tämmöinen David Arakhamia sanoi, että vaikka heillä ei Ukrainassa olisi ollut resursseja pitää koko ydinasearsenaalia yllä, niin he olisivat voineet vähentää sitä ja sitten kiristää koko maailmaa antamaan heille rahaa vaan siitä, että he pitää yllä ydinasearsenaalia. Siellä on kyllä se raha on hyvin voimakkaalla sijalla tietysti. Ja tämä Jutsenkohan oli, tämä presidentti oli ensimmäinen länsimaiden tuote, ja sitten Katarina Jutsenko, niin hänet lähetettiin sitten siihen, hän oli pankkiiri tämä Jutsenko, ja sitten niille syntyi romanssia, ja siinähän oli jo kriisi tämän Jutsenkon ensisessä avioliitossa, mutta siellä on tapahtunut tämmöisiä asioita, tämä Jutsenkohan restauroi just tämän mainitun OUN ja UPA-natsijärjestöt, ja myönsi siis Stefan Banderalle ja Roman Shukevicille sankariarvot, ja Janukovitshan ne purki, mutta Janukovitshan tosiaankin syrjäytettiin sitten 2014, mutta 2010 Banderalle natsijohtajalle myönnettiin sankariarvot. Ja nyt tämä on mielenkiintoinen, koska tämä Ukrainan tiedustelupalvelun tai salaisen poliisin SBUn tämmöinen entinen työntekijä, upseeri tai kuitenkin korkeassa asemassa ollut, niin tämä Vasil Brojorov, niin hän sanoi, että CIAlle oli kuitenkin vielä varattu jossain vaiheessa, kun hän oli töissä, niin yksi niistä SBUn toimistoista, ja Yhdysvaltain suurlähettiläs jakoi myöskin diplomeja ja näille SBUn akatemiasta valmistuneille, ja CIA-edustajat on ollut paikalla, että kyllä siinä on ihan selkeästi ollut tämmöistä koulutusyhteistyötä ja tiedustelupalveluyhteistyötä luonnollisesti. Mutta tämä, mikä on mielenkiintoinen, on tämä George C. Marshall European Center of Security Studies, niin tämä on tämmöinen erittäin tunnettu, monet varmaan tietää, tämmöinen binationaalinen puolustustutkimus- ja turvallisuusoperaatio. Ja siellä
tutkitaan ja käsitellään ajankohtaisia globaaleja uhkia, kuten Euroopan puolustusta ja pelotetta ja strategista kilpailua, kyberturvallisuutta, terrorismin torjuntaa, hybridiuhkia, niin täällä Ukrainalla on kaikista maista Yhdysvaltojen jälkeen suurin alumniverkosto tässä George C. Marshall-keskuksessa. Sieltä on valmistunut 700 ukrainalaista asiantuntijaa, upseeria ja niin edelleen. Ja se järjestää jatkuvasti näitä ohjelmia, ja siellä on erittäin tunnettuja ukrainalaisia asiantuntijoita. Ja oikeastaan se on Ukrainan hallinnon ja puolustushallinnon edustajien mekkana ollut. Mä katsoin nämä nimet, ne löytyy kaikki tuolta ihan tekoälylläkin. Siellä on kenraalimajureita, amiraaleja, everstejä, turvallisuuspolitiikan ja tutkimuksen huippuasiantuntijoita. Mulla on ne kaikki täällä, ne on ihan avoimesti täällä. Koska tämä ideana tässä opiskelussa George C. Marshall-keskuksessa oli nopeuttaa ja syventää Ukrainan integroimista NATO-standardeihin, eli vähitellen saada Ukraina todella NATOn jäseniksi, eli sitä kautta muokataan Ukrainan tätä strategista johtamiskulttuuria ja yhteistoimintakykyä ja niin edelleen. Ja tämä Vasili Prochorov, joka on ollut siis tässä SBU:ssa, niin hän sanoi, että hänen arvion mukaan kaikki Ukrainan korkean tason ja hallinnon ja puolustushallinnon edustajat on tavalla tai toisella koulutettu siellä, ja tarkoitus on tietysti vastustaa Venäjää, koska Venäjä on sitten taas tämmöinen blokki ollut, tämmöinen vanhakantainen blokki, ortodoksikristillinen, ja muutenkin edustaa toisenlaista näkökulmaa. Varsinkin Putin edustaa, kun se irrottautui 2007 Münchenissä tästä yksinapaisesta maailmanjärjestyksestä, että he ei alistu siihen, niin siitä on tullut sitten, että mä en usko, että välttämättä heillä olisi Venäjä vastaan mitään. Siellä on valtavat resurssit, luonnonvarat, mutta se pitäisi saada pilkottua semmoisiksi, niin kuin tämä Clintonin neuvonantaja sanoi, pienemmiksi yksiköiksi, niin pystyy paremmin sit käyttämään niitä luonnonvaroja. Että sehän tässä on niin kuin taustalla, mutta Trumphan ei edusta tämmöistä ajattelutapaa, mutta se on erittäin voimakas siis Yhdysvalloissa tämmöinen ajattelutapa neokonservatiivien. En puhu kansasta ollenkaan, vaan puhun neokonservatiiveista. Ja sitten tämä on mielenkiintoinen, että tämä Andriy Mishin, joka siihen aikaan, tämä on todennäköisesti, hän antoi tämän haastattelun 2023, mutta hän oli sitten valmistellut 2014 lähtien tämmöisiä, hän valmisteli mulle jo tarkkaan vuosilukuun, milloin hän valmisteli tämmöistä poliittis-sotilaallista sopimusta Venäjän kanssa, niin hänet kutsuttiin puhutteluun. Ja hän paljastaa, että se oli Yhdysvaltain Ukrainan suurlähetystön poliittinen neuvonantaja, joka alkoi hänelle puhua, vaikka hän oli paljon matalammalla tasolla, ja puhuu siitä, että sinähän tiedät, että Venäjä tulee hajoamaan. Ja hän ajatteli, että miten, että Andre, että kuinka? Niin se sanoi, että he provosoi, ja siihen aikaan oli Tšetšenia, että nyt tulee muutakin, ja me kootaan tämmöistä turvallisuuspolitiikan ja puolustushallinnon asiantuntijoita, ja valmistellaan Ukrainaan liittymään NATOon, ja niin edelleen, ja niin edelleen. Ja tämä Mishin kertoi, että hän pääsi monille matkoille, ja hänen piti antaa sitten vastineeksi tiettyjä raportteja, jotka kaikki koski tietoja Venäjästä ja näistä ex-Neuvostoliiton maista. Ja tietysti hän valmisti myös Yhdysvaltain sotilassiipeä luennoilla ja lyhyillä raporteilla, jotka koskevat tätä Ukrainan sosiaalispoliittista tilannetta, ja he halusivat siitä tietoja. Ja tämä on minusta mielenkiintoinen. No sitten kun Zelenski pääsi valtaan, niin hänhän niin kuin, pyrki pääsemään hyvin väleihin sit Trumpin hallinnon ja kongressin edustajien kanssa. Ja siellä on ollut auttamassa tämmöinen, kun siinä on paperit, semmoinen Signal Group, niin Zelenskin lobbaajat olisi maksanut $70,000. Signal Group on maksanut, että he voi järjestää tapaamia Trumpin tulevan hallinnon kanssa. Ja Trumpin siis niin, tulevan hallinnon kanssa Stephen Krupkin, eli SKDK, tämä Obaman puheiden kirjoittaja esimerkiksi. Ja tämähän on hyvin voimakas tämmöinen media-asia, niin kuin me muistetaan, kun tämä oli tämä Olena Zelenskaja oli tässä Boguessa, ja tämä hyvin taitava, loistava kuva, ja Annie Leibovitz teki tyylikkäät kuvat heistä, ja sitten tuli tämmöinen, niin kuin, hän oli Zelenskin kainalossa, ja sitten tehdään tämmöisiä, sitten tehdään paljon tämmöinen niin kuin mediakultti, ja Zelenskihän oli sanonut tälle Julia Mendelille ja sille tiedotusryhmälle, että hän tarvitsee lisää julkisuutta. Se oli 2019 taisi olla, tai sen jälkeen kun hän tuli valtaan, olisiko 2020-2021, että hän tarvitsee 1000 Goebbelsin puhuvaa päätä, ettekö te tajuu, että teidän pitää markkinoida häntä. Hän on saanut nyt lännestä ne 1000 puhuvaa päätä,
jotka markkinoivat. Tässä on hyvin voimakas myöskin tämmöinen niin kuin mediasodankäynti. Ja mitä tämä tiedotussihteeri on tuonut, Julia Mendel, ja hän on tuonut, mä käsitän, hän on tuonut sen tähden sen julki, että hän katsoo, että Ukraina on ihan kollektiivisen tuhon edessä, ellei sotaa saada lopetettua, mutta sitä on hyvin vaikea saada lopetettua, koska Zelenskin ainoa tapa pysyä vallassa on, että rahaa virtaa sinne ja sitten myöskin ja tukea ja niin edelleen. Ja tällä hetkellä se kaikki eläkeläiset, kaikki on täysin riippuvaisia lännen avusta, että siellä on niin hirveät ne velat ja kaikki. Ja myös varsinkin sotilasavusta, että EUhan varmaan haluaa niin kuin varustaa Ukrainaa senkin tähden, että ehditään, niin kuin, jos Yhdysvallat vetäytyy, niin varustautua sitten niin kuin Venäjää vastaan ja niin edelleen, tämmöisiä asioita. Mutta minkä tähden Zelenski, se on minusta mielenkiintoinen, hänhän tapasi tämän Britannian tiedustelupalvelun M16-johtajan Richard Moren. Ja se on minusta mielenkiintoinen, hän tapasi sen elokuussa 2020. Ja siihen liittyy taustana ehkä se, että 2020 tämä Britannian tiedustelupalvelu niin lähes sai kiinni tämmöisiä venäläisiä, muistatte tämän Wagner-palkkasoturit, jotka häiritsi tätä Britannian politiikkaa Afrikassa, koska ne tiedotti tämmöisistä asioista, jotka nosti siirtomaajan kaunaa Afrikan kohdemaissa, ja sitten ne syytti länsimaita alueen turvallisuusongelmista ja niin edelleen. Ja nämä toimi tosi voimakkaasti, tämä Wagner-palkkasotilaat, nämä venäläiset palkkasotilaat myöskin Palmyrassa, ja siis voitti Isiksen käytännössä. Hehän ei saanut Venäjältä julkista arvonantoa, kun on palkkasotureita, mutta ne sai jotain osuuksia Syyrian energiatuotantoon ja tämmöisiä asioita. Mutta Ukraina oli myöskin tässä mukana, että nämä saataisiin nämä Wagner-palkkasoturit kiinni. Ja tästä on tehty tämmöinen Wagnergate-tulkinta, koska tätä Zelenskin käyntiä Lontoossa tämän tiedustelupalvelujohtajan Roger Mooren luona, niin sitä edelsi tämä Ukrainan tiedustelupalvelun ja sitten siinä oli myös Britannian tiedustelupalvelu, mutta Ukrainan tiedustelupalvelu vuonna 2020 he järjesti tämmöisen poikkeuksellisen valeoperaation, jonka tarkoituksena oli houkutella ja pidättää itäisessä Ukrainassa sotarikoksiin syyllistyneitä venäläisiä Wagner-palkkasotilaita. Ja tässähän oli valtava tappio siis Bahmutissa Ukrainalla. Tämä Wagner-ryhmä johti Venäjän puolella sitä hyökkäystä Bahmutissa kuukauden ajan. Ja ja vankeja, jotka halusivat päästä sieltä. Ja siellä oli hirvittävät tappiot tuolla Ukrainalla enemmän kuin siis Yhdysvalloilla koko Vietnamin sodassa. Niin Ukraina halusi saada näitä palkkasotureita kiinni, ja ne teki tämmöisen, niillä oli todella keskeinen rooli tässä Bahmutin kaupungin taistelussa Itä-Ukrainassa, ja se siirtyi sitten se hallinta Venäjän puolelle toukokuussa 2023, mutta lopulta, mutta se oli yksi Ukrainan pisimmistä ja kuluttavimmista taisteluista, ja nämä on ollut pitkään siellä, niin jo 2020 Ukraina halusi saada nämä Wagner-sotilaat kiinni, ja se oli tämmöinen ansa järjestettiin, että tämä Ukrainan tiedustelupalvelu, siis sotilastiedustelu, se loi semmoisen valheellisen venäläisen turvallisuusalan yrityksen kuin PMC, ja ne alkoi julkaista työpaikka-ilmoituksia, että etsitään tämmöisiä kokeneita sotilaita vartioimaan öljykenttiä Venezuelaan, ja sitten niistä sadoista hakijoista seulottiin niitä, jotka on näitä Wagner-sotilaita, ja niille luvattiin iso palkka, ja heidän piti lähettää kuvia omista sotilastoimista, ja silläkin niin kun heitä karsittiin, että löytyy tämä Wagner-porukka niiden hakijoiden joukossa, ja sitten suunniteltiin kaappaus, eli 33 palkkasoturia Venäjältä oli tarkoitus lennättää Valko-Venäjän, eli Minskin sen pääkaupungin kautta 2020 Turkiin, Istanbuliin, ja se olisi tehty tämmöinen tekaistu pommiuhka, ja se olisi joutunut laskeutumaan Kiovaan, se kone, missä on nämä Wagner-sotilaat, ja ne olisi saatu siellä kiinni ja pidätetty. Mutta nyt tässä kävi semmoinen moka Zelenskillä ja hänen presidentin hallinnollaan, että tämän presidentin toimistosta tuli tietovuoto, ja mitä todennäköisemmin tämä Andriy Yermak,
on antanut sen määräyksen, koska tämä operaatiota yhtäkkiä lykättiin viime hetkellä. Ukrainan poliittinen johto päätti siis lykätä tätä operaation aktiivista vaihetta muutamalla päivällä. Nämä palkkasoturit on siellä odottamassa Minskissä kylpylähotellissa urheilullisia, kurinalaisia, alkoholittomia. Niin Venäjän, Valko-Venäjän nämä viranomaiset alkoi kiinnittää sen huomiota, heillä on vaalit, ja ne ajattelivat, että mitäs näet, onko nämä tullut häiriköimään heidän vaaleja. Ja Valko-Venäjän KGB ryntäsi heinäkuun lopussa 29. päivä sinne hotelliin ja sieppasi nämä. Ja ne vietiin suoraan Ukrainan ja Britannian tiedustelupalvelun nenän edestä, ja se epäonnistui. Ja erittäin mielenkiintoista, että heti sen jälkeen Zelenski kutsuttiin tänne M16, eli Britannian tiedustelupalvelun johtaja Richard Mooren puhutteluun. Annettiinko hänelle vähän noottia tästä ja annettiinko hänelle ohjeistusta? Me emme tiedä, mitä siellä on puhuttu muuta kuin, että Zelenski sanoi tämmöisen, että he haluaa varmistaa vapaan tiedonvälityksen Ukrainassa ja myöskin tämä tiedustelupalvelu on valmiita rahoittamaan tätä vapaata tiedonvälitystä yhdessä Ukrainan kanssa. Mutta tämä on minusta tosi mielenkiintoista, koska miksi Zelenski ei tapaa niitä poliittisia virkaveliä, siis jos presidentti menee niin kuin Britanniaan, niin miksi hän ei tapaa sen maan pääministeriä tai Boris Johnsonia esimerkiksi, hän tapaa niin kuin tämän tiedustelupalvelun johtajan. Ajattelen, jos meidän Stubb menisi Yhdysvaltoihin, hän ei tapaa mitään muuta kuin CIA:n johtajan, joka antaa hänelle ohjeita. Tai todennäköisesti antaa ohjeita ja alkaa puhua siitä, että miten he varmistaa Suomen vapaata tiedonvälitystä. Tämä on todella erikoinen. Siis se on ehkä eri asia, jos tulee sieltä maasta tämmöinen virallinen vierailu, niin kuin siinä on tiedustelupalvelu mukana. Se on siihen. Mutta se, että sä meet johonkin maan, johon sulle annetaan tiedustelupalvelun johtajan tältä ohjeita, sama kuin Suomi menisi joskus aina ja KGB antaa Suomelle sit ohjeita, eikä tapaisi presidentti ollenkaan, niin sen kertoo jostakin. Ja mielenkiintoista sen jälkeen, että sen jälkeen Ukrainassa laitettiin banniin 3 TV-kanavaa. Eli puoli vuotta myöhemmin Zelenski, joka sanoi, että hän on vapaan tiedonvälityksen puoltaja, eikä hänellä ole oikeutta sulkea mitään tiedonvälitystä, vaan vuosi aikaisemmin, niin yhtäkkiä Ukrainassa suljetaan 3 kanavaa, semmoiset kuin ZIK, 112 Ukraina ja News One, solmitaan helmikuussa 2021. Elikkä puoli vuotta sen jälkeen. Ja samana päivänä, 3. päivä helmikuuta, Zelenski sanoi, että ei Ukrainassa ole kuitenkaan vaaraa sananvapaudelle. Niin tämä on minusta tosi mielenkiintoinen asia, että ne vaan suljettiin. Eli siinä on tarkoitus, että valmistetaan tätä nykyistä tilannetta. No vuosi myöhemmin suljetaan kaikki Ukrainan oppositiopuolueet, eli 23.2022 kielto koski 11 puoluetta ja suurin näistä oli tämä Opposition Platform for Life, eli elämän puolesta, OPZZH, jota johti tämä oligarkki Viktor Medvedchuk, jolla oli siis kuitenkin 44 paikkaa parlamentissa, todella suuri edustajisto. Niin samoin toukokuussa Ukrainan parlamentti sitten teki lain, että näiden puolueiden toiminta voidaan lakkauttaa pysyvästi. Siis tässä on 11 puoluetta, josta suurimmalla on 44 paikkaa. No he laittoi siihen, että tämä on Medvedchuk on liian Venäjä-myönteinen. No sittenhän kun tämä sodan aikana hänethän piestiin ja sitten tämä Medvedchukhan on niin kuin mielenkiintoinen, koska hänhän on paljon ajatellut tämän Donbassin oikeudenmukaista kohtelua, mutta hän on ortodoksina pyytänyt tämän Vladimir Putinin tyttärensä kummiksi, ja ortodoksit ilmeisesti, korjatkaa jos mä en tiedä sitä, mutta nehän ei oikeastaan tässä voi kieltäytyä, mutta siinähän tulee tämmöinen kummisetä-systeemi, niin kato, hän pystyy hoitelemaan niitä asioita suhteessa Venäjään, mutta hänethän sitten piestynä ja pahoinpideltynä loppujen lopuksi vankienvaihdossa, siis hän pääsi sitten Venäjälle, loppujen lopuksi hän oli siellä pidätettynä. Että tälleen tästä tehdään, ja nythän siellä on tämä Zelenskin oman puolueen kansanedustaja, jos mä uskaltaisin katsoa sen nimen, mä laitan sen tuonne kuvauksiin, se oli Dmitri se etunimi, niin hän on arvostellut Zelenskia, että sun pitäisi tehdä rauha Trumpin ohjeiden mukaisesti, että vaikka häviäisitkin vaalit, niin hän on ollut 3 vuotta vangittuna ja nyt hänet on siirretty eturintamaan.
että tämmöistä tehdään oman puolueen jäsenillekin, että tämähän on täysdiktaattori, tämä Zelenski, hänhän ei ole niin kuin edes vaaleja tämän Marshall-lain nojalla, ja hänen siis suosionsa on niin alhainen, että se pitäisi ollakin, vaan niin kuin sillä tavalla järjestää, että hän pääsisi sitten jatkamaan jotenkin ihmeellisesti. Zelenskin, niin kuin, kun ne kävi Buchassa, niin tämä turvatiimi puhui britti-englantia ja tämmöistä, ja yhdellä oli lippukin väärinpäin, Ukrainan lippu tuossa, että se on erikoista, miten nämä britit on niin kuin tässä Zelenskin läheisessä turvatiimissä. No sitten Zelenski tapaa paavin, niin erikoista, että hän ei tietysti kiinnittänyt huomiota paavin rauhanehdotuksiin, hän antoi semmoisen kauniin kuvan, missä oli musta silhuetti Kristuksen paikalla tämän Marian sylissä, mutta mikä oli oleellista oli se, että hän tapasi tämmöisen Holy Seenin, tämmöisen korkea-arvoisen johtajan, Paul Gallagherin, joka on brittitaustainen, ja hänen kardinaalit harjoittaa tietysti väkevää propagandaa Ukrainan puolesta. Hän tapasi sen Vatikaanissa, jotka on siellä Vatikaanin alaisuudessa, mutta mukana oli tämä brittitiedustelujohtaja Richard Moore, ja he puhuivat 1,5 tuntia, se oli se oleellisin keskustelu. Eli todella mielenkiintoista, mitä tähän liittyy, ja tämä Scott Ritter on ruvennut miettimään, että onko tällä Zelenskillä joitakin velvoitteita jo 2023, koska tämä on edennyt niin mielenkiintoisesti, että ensimmäiseksi on poistettu venäjän kieli, vaikka Zelenskin oma kotikieli on ollut venäjä. Vaari on ollut Puna-armeijassa ja vaalikampanjassa hän puhuu venäjän kielen aseman puolesta, mutta nyt kun hän on presidentti Zelenski, niin hänen niin kuin julkilausumat on täysin eriä kuin sitten koomikko Zelenskin tai presidentin vaalikampanjoija Zelenskin. Hän on niin kuin täysin kääntänyt siinä kelkkansa ja tätä sodan eskaloitumistahan edelsi nimenomaan 2021 tämmöinen alkuperäiskansan laki, koska Ukrainan perustuslain mukaan niin vain ukrainalaiset on tätä maan valtiota muodostava kansa, eli titulaarnation. Ja 30% ukrainalaisista ei ole titulaarnation, koska ne on etnisesti venäläisiä. Ja vain näillä ukrainalaisilla, jotka ovat titulaarnation, niin heillä on oikeus opiskella omalla äidinkielellään. No 2017 jo, että saadettiin, että koulujen opetus on ukrainaksi. Ja ukrainan kielihän alkoi kehittyä 1800-luvun alussa Venäjän murteista ja sitten se vakiintui 1900-luvun taitteissa. Ja tämä tulee nyt tosi mielenkiintoisia asioita, pysyn linjalla. Tämä on tosi tärkeää, tämä Zelenskin 10 velvoitetta, koska 2021 niin tämä on ensimmäinen tämä venäjän kielen poistaminen, koska tämä alkuperäiskansan laki laadittiin ja nämä Krimin alueen tatarit niin ja kariitit ja krimtsakit, niin ne on niin kuin Ukrainan alkuperäiskansoja. He saa opiskella omalla äidinkielellään ja valtio tukee tätä koulutusta, on ihan minimaalinen prosenttiosuus, mutta se johtuu siitä, että näihin asti nämä vähemmistöt, juuri kyseessä olevat vähemmistöt, niin se oikeus koskee vain siksi, koska he on vastustanut Krimin liittämistä Venäjään. Nyt se on ilmeisesti tämä tatarit muuttaneet siinä vähän suuntaan, mutta Ukrainan venäläinen kansanosa, jota on 30% kuitenkin väestöstä, eli 1/3, niin he ei saa palvelua, koulutusta eikä mitään omalla kielellä. No ennen sotaa 2022 sai vielä opiskella venäjää vierana kielenä koulussa, mutta sen asema oli paljon huonompi kuin Unkarin tai Puolan tai mikä tahansa EU-kieli. Eli tämä alkuperäiskansan laissa, koska tässä on tämä titulaarnation ja tässä vähän niin kuin viitataan tähän kansakunnan ideaan, niin koska Venäjän etnisillä niin niillä on oma emämaa, niin siinä on niin kuin tästä Saksan rotulaista tämmöisiä piirteitä ja Putin on hermostu tästä myöskin. Eli tässä on erikoisia, koska tätä maata yhdistetään niin sanotusti sillä, että vaikka maassa on 12,5 miljoonaa ukrainalaista, siis tämä on vuodelta 2023, niin heitä niin kuin tuosta noin. Toinen, mikä Zelenski on toimittanut tämmöisen asian, on tämä Ukrainan oman kansankirkon hajotus. Et mä oon paljon katsonut tätä juutalaistaustaista ihmisoikeuslakimiestä Bob Amsterdamia, joka hän on siis ollut 45 vuotta kaikissa ihmisoikeuskysymyksissä aivan huippulakimiehinä, erityisesti ihmisoikeuskysymyksissä. Hän on ollut Ukrainassa pari vuotta ortodoksi kansankirkon lakimiehenä. Hän on siis käynyt myöskin jonkun oligarkin puolesta Putiniakin vastaan.
lakijuttuja hetken oli pidätettynä Moskovassa, että hän ei ole siis mikään putinisti ja sen tähden hänet varmaan otettiinkin tähän, koska hän ajaa uskon vapautta ja häntä ei voi syyttää sellaisista asioista, mutta Pop Amsterdamin mukaan hän on muun muassa Tucker Carlsonin haastattelussa ollut ja monissa haastatteluissa, hän vahvistaa, että se kun Trump sanoi Zelenskiä diktaattoriksi, niin se on aliarvio tästä Zelenskin toiminnasta, miten hän toimii Kristuksen ruumista kohtaan Ukrainassa ja Ukrainan omaa kansankirkkoa kohtaan, että hänellä on paljon todisteita, kuinka Zelenski tuhoaa tätä Ukrainan ortodoksista kansankirkkoa, eli vainoaa kristinuskoa Ukrainassa. Tämä on 1500 kirkkoa on jo lunastettu ja niin edelleen, eli tämä on todella vakava asia, koska nämä Ukrainan tiedustelupalvelu toimii tässä yhteydessä, presidentin hallinto toimii tässä, tuomioistuimet toimii, kaikki on koordinoitu niin, että tämä Ukrainan historiallinen ortodoksinen kansankirkko pakkolunastetaan ja kirjaimellisesti hävitetään. Ja tähän edustaa sellaista politiikkaa ja käytäntöä, joka länsimaiden tulisi yksiselitteisesti tuomita. Ja jos niille, jotka on kristittyjä, me muistetaan Raamatusta Iisabel, joka ryösti Naabotin viinitarhan, niin tähän on ihan samantyyppinen toiminta. Ja me kun oltiin Kiovassa, niin siellähän on tämä luolaluostari, eli tämä Kiovan Petrevskin Lavra, niin se on laiton uskonnollinen vaino, ja hän yritti mielenosoittaa siellä. Osa näistä, tämä kansankirkko on OUC, Olli Cecilia, mä voin laittaa tuonne kuvaukseen, niin ne munkit kieltäytyi ja ne joutui pitkään oikeustaisteluun, ja 80 ortodoksipappia on siis nyt niin kuin ollut syytteissä. No sitten on mielenkiintoinen, että koska tässä on tietysti taustalla se, että pitää saada nämä Venäjä-yhteydet poikki, ja tämä on ollut niin kuin 30 vuotta sitten Moskovan patriarkaatin alainen, eli sitten tämä autokefalian myötä myönnettiin 2019 tämmöinen kuin patriarkka Bartolomeos, niin sitten tehtiin tämmöinen virallinen asiakirja, minkä nimi on Tomos, ja tälle Ukrainan kirkolle myönnettiin täydellinen itsenäisyys, eli autokefalia, täydellinen itsenäisyys Moskovan patriarkaatista, mutta tämä on mielenkiintoinen, että patriarkka tapaa, tämä uusi patriarkka nyt säännöllisesti Ukrainan johtoa, siellä on Maidanin vallankaappausikoneita, tapaa Volodymyr Zelenskiä, ja tällä patriarkka Bartolomeuksella on läheinen suhde Yhdysvaltojen ulkopoliittisiin edustajiin, eli tämä on ihan selkeä suunta, koska se sopii täydellisesti Yhdysvaltojen geopoliittisen linjan kanssa, ja sitten tämä Yhdysvaltain entinen ulkoministeri Mike Pompeo tapasi tämän Ukrainan metropolitan Epifanian, eli Serhi Dumenko on tämä arkinimi. Eli tämmöistä kaikkia, hyvin mielenkiintoista. Ja sitten tämä James Yatras, joka on ollut Yhdysvaltain senaatin republikaanijohdon poliittinen neuvonantaja, niin hän katsoi, että Bartolomeos toimii Yhdysvaltain ulkoministeriön CIAn asiamiehenä ja pelinappulana, koska nämä kaikki tietysti tähtää siihen, että Ukrainasta tehdään tämmöinen tietynlainen anti-Venäjä, tietynlainen kohde, jota käytetään hanskana. Ja toinen syy on se, että nämä ultranationalistit pitää Zelenskiä vallassa. Ja nyt me mennään tosi mielenkiintoiseen aiheeseen, koska Ukrainan historiaa myöskin uudelleen kirjoitetaan. Ja tähän liittyy juuri se, että Zelenski kumartaa tätä natsijohtajaa siellä haudalla kunniahautajaisissa, vaikka hän on juutalainen. Niin tämä alkoi sillä, että nyt poistettiin tämä voitonpäivä, kun kuitenkin, onko se 2,5 miljoonaa vai 4,5 miljoonaa, niin ainakin 2,5 miljoonaa ukrainalaista taisteli puna-armeijassa, no se siitä, mutta he taisteli natseja vastaan. Eli tässä siis on katkaistu se symbolinen side, koska siinä oli tämä puna-armeija-linkki, se täytyy tietysti poistaa, se on selvä. Ja on tämä Eurooppa-päivä, sen sijaan 8.5. päivä, voitonpäivä poistettiin, mutta mikä on todella erikoista, ja tämähän, no niin tietysti tämä, että Volodymyrin, siis kaikki sedät, siellä suurin osa kaatui, mutta isoisä Semjon Ivanovits selvisi sieltä hengissä, ja Semjon Ivanovits Zelenski, ja vielä 2019
helmikuussa Zelenski muisteli, kuinka hän oli sankari, ja nyt hän on niin kuin täysin kääntänyt kelkkansa, koska hänen tehtävänsä ja toimeksiantonsa vaatii sitä. No sitten mikä on vielä vaarallisempaa ehkä mun mielestä, kun mä oon tämmöinen kulttuurialan taustalta ennen tätä hengellistä koulutusta, niin Kiovan kaupunginvaltuusto joulukuussa 2025 äänesti 15 venäläisen kulttuuriin tai historian kytkeytyvän muistomerkin poistamisesta. Siellä on Piotr Tchaikovsky, Anna Akhmatova, Bulgakov, kaikki poistetaan. Ja tämä on musta tosi hurja, koska esimerkiksi Anna Akhmatova on runoilija ja hänellä oli ukrainalaisia sukujuuria, niin hänen patsaansa poistettiin Kiovan puistosta, Marinskien puistosta. Mä oon vielä käynyt siellä, kaupungin puisto. No sitten Mihail Bulgakov, kirjailija, merkittävä venäläinen kirjailija. Hänhän on syntynyt Kiovassa ja kirjoitti tämän Saatana saapuu Moskovaan. Ja hän kritisoi neuvostoyhteiskuntaa, mutta silti hänen muistolaattansa on poistettu. Ja muistomerkit poistettu siis. Ja sitten on Nikolai Ostorovski, joka on ukrainalaissyntyinen kirjailija, kuinka teräs karaistuu, sekin on poistettu. Sitten on säveltäjä, joka on venäläisen musiikin isänä pidetty, tämmöinen Mihailo Hlinja. Sekin oli siellä samassa puistossa, missä mä kävin, se on poistettu. Piotr Tchaikovsky, Joutsenlammen säveltäjä, tiedätte tämä romantiikan aikakauden venäläinen säveltäjälegenda, niin sen muistolaatta poistettiin, tai hänen muistolaatta. Ainoa poikkeus on tämä Nikolai Gogol, koska hänellä on teokset sisältyy pelkästään Ukrainaan. Että tässä on hirveä tietysti tämä Venäjän viha. Sitten Alexander Pushkin, romantiikan ajan venäläinen kirjailija, joka on venäläisen kirjallisuuden ja kirjakielen perustaja, no tietysti. Hänen muistomerkkinsä poistettiin. Sitten Maksim Gorki, niin hänet poistettiin Kiovasta, kaikki rintakuvat. Dniprosta joka puolella jo vuonna 2022 Dniprosta. No sitten Mikhail Lomosov, venäläinen yleisnero, oikein merkittävä. Hän sai ihan uskomattomia löydöksiä fysiikan ja kemian alalta, niin kuin loi materian häviämättömyyden lain ja massan säilyttämislaki ja uudesti Venäjän kirjakieltä ja kaikki mahdolliset tiesi, että Venus on ympäröity kaasukehällä. Ja no se on poistettu, mutta mikä tässä on mielenkiintoista? Stefan Banderan patsaat on edelleen paikalla, 40 patsasta, ja hän on natsitaistelija. Siis sanotaan, että tämä Stefan Banderan järjestön sotilaallinen siipi, niin sehän on ollut osallinen juutalaisten ja puolalaisten siviilien joukkomurhiin, mutta siltä on 40 virallista monumenttia rintakuvaa, ne on sitten siellä. Ja tästä mä haluan nyt ottaa, koska tämä on todella loistava tämä Ukrainan historian tutkija, holokaustin ja ukrainalaisen nationalismin tutkija, tämmöinen Marta Havisko, niin hän on joutunut myöskin pakenemaan Ukrainasta, koska sanoi, että se on täysin mahdotonta mitään kriittistä uraa luoda ja holokaustitutkimusta harjoittaa siellä, koska nyt ollaan tällaisessa tilanteessa. Kun tämä Volodymyr Zelenski osallistui samaan aikaan Azovin johtajan Suomessa, niin samaan aikaan sitten tämä nationalistijohtaja, ukrainalainen nationalistijohtaja, uusnatsi Andrii, tai sanotaan ultranationalisti, fasisti Andrii Melnik, niin hänelle annettiin valtava kunnianosoitus ja uudelleen hautaus Kiovassa. Hänhän siis johti sellaista järjestöä kuin OUN-M, niin kuin Maria, OUN-M, niin hänellä on ihan selkeät kytkökset sotarikoksiin, zelenskiin, koska hänen järjestönsä ja sen alaiset ryhmät teki yhteistyötä natsien kanssa ja osallistui juutalaisten ja puolalaisten vainoihin ja massamurhiin, niin juutalainen Zelenski polvistuu siellä hautajaseremoniossa ja kuvailee, että hän on 20 vuosisadan ikoninen ukrainalainen, jota kunnioitetaan syvästi ja kansallissankari. Niin tämähän on ihan käsittämätöntä. Ja tämä nationalistisen liikkeen kultti, niin meidän pitää erottaa, että se on erityisesti siellä Länsi-Ukrainassa, mistä se on saanut alkunsa. Ja mä oon puhunut tässä Azov-liikkeen näistä periaatteista, kansakunnan ideasta ja kuinka siihen liittyy tämmöinen eliittiryhmä ja yhteiskunta rakentuu, muut on toisen luokan kansalaisia. Niin tämä on mielenkiintoinen, että nyt tämä, joka on luonut tämän Azov-liikkeen, niin hänhän on ollut kansanedustajana se johtaja sitten, ja tämä varajohtaja sitten oli Suomessa vierailulla.
niin hyvin erikoista, että Zelenski tekee näin, kun hänen isoisänsä on kuitenkin taistellut natseja vastaan ja hänen sukulaisia natsit on tappanut. Hän on itse juutalainen, niin hän polvistuu, mutta ilmeisesti hän tekee mitä tahansa pysyäkseen vallassa, koska mitään muuta syytä mä en keksi, miksi tämmöinen tapahtuu Zelenskin presidenttikaudella. Tämä Andrei Melik kannatti myös tämmöistä Waffen Assess-divisioonan Galatsian perustamista, jotka kunnioitti siis Hitleriä ja siis hän polvistuu natsien yhteistyökumppanin edessä, ja joka oli siis täysin väkivaltainen ja osallistui joukkomurhiin hänen alaiset järjestöt. Että hyvin mielenkiintoista, että mä en tiedä minkälaisen Ukrainan nämä nyt sitten haluaa, ja me Suomessa rahoitetaan tällaista Ukrainaa täysin niin kuin totalitääristä etnistä valtiota, ja me niin kuin katsotaan, tämä on ihan häpeällinen tämä Zelenskin teko, ja tietysti on hämmästyttävää, että Ukrainan tiedustelupalvelu, no se vielä ymmärtää, että se on hiljaa, mutta Ukrainan historioitsijat ja kaikki holokaustitutkijat on hiljaa, vaikka meillä on selkeät todisteet tästä, että ne on osallistunut kansanmurhiin, esimerkiksi Bolonian kansanmurhi ja Itä-Galatsian kansanmurhissa, niin siellähän kuoli 100 000 puolalaista siviiliä, niin nyt ne onkin sitten kaatuneita sankareita. Ja siihen aikaan niitä natsitoimijoita oli vain 300 000, joista vain 100 000, no toisen arvion mukaan 250 000 olisi toiminut yhteistyössä Natsi-Saksan kanssa, mutta jos ajattelee, kuinka valtava määrä on sitten taistellut natseja vastaan tämän Martan mukaan, niin se jopa 7 miljoonaa, niin sitten näitä nostetaan. Ja tämä on hämmästyttävää niin kuin kansallissankareiksi, koska 2019 73% ukrainalaista äänesti nimenomaan tällaista vastaan, koska he halusivat rauhan venäläisten kanssa, ja myöskin Zelenski on juutalainen. Ja nyt kukaan ei kysy näiden ukrainalaisten mielipidettä, mitään keskustelua ei järjestetty. Azov-liikkeen edustajat kutsutaan Suomeen, Suomen Ukrainan ystävyysseuran kautta, joka on eduskunnan yhteydessä toimiva. No, Israel ja Puola on reagoinut tähän tosi jyrkästi, ja tietysti Israelin ulkoministeriö julkaisi virallisen lausunnon ja totesi suoraan, että Melnik on natsien kanssa yhteistyötä tehnyt OUN-johtaja, ja hyvin vakavasti kritisoi sitä, että natsien ja heidän avustajiensa niin pitää niin kuin kunnioittaa näitä murhattujen siviilien muistoa, että sitä ei saa polkea, ja he kutsuvat Ukrainan suurlähettilään puhutteluun Israelissa. Yad Vashem muistokeskus, holokaustin muistokeskus on antanut tästä tuomion, ja puhunut, että se on niin kuin syvä huolta aiheuttava, että tämä murentaa koko holokaustin perustaa, mutta vielä voimakkaammin ehkä Puola, koska nämä UPA-sankarit, mikä oli tämä OUN:n aseellinen siipi, joka toteutti tämän kansanmurhan Boloniassa, niin puolalaisten kansanmurha oli niin iso asia, että Puolan ulkoministeriö kutsutaan Ukrainan suurlähettilään Varsovassa ja ilmoitti syvän tyytymättömyyden, ja ne oli todella voimakkaita tämän Puolan pääministerin voimakas ulostulo. Hän antoi jopa tämmöisen, että puolalaisten kansanmurhaan osallistuneiden henkilöiden kunnioittaminen valtiotasolla on syvä loukkaus Puolan kansaa ja uhrien muistoa kohtaan. Eli hän on osallistunut puolalaisten kansanmurhaan, ja tässä on todella vaarallinen tilanne, koska Puolassa on todella paljon ukrainalaisia pakolaisia, niin siellä on jo alkanut tällainen, että he on kyllästynyt ukrainalaisiin, ja ne on tietysti tästä todella kiukustunut, koska puolalaisten kansanmurhaan osallistunut natsi, niin hänelle annetaan kunnianosoitus, niin tämähän on niin kuin vaarantaa ukrainalaisten tilannetta Puolassa tällä hetkellä. Ja hehän meinaa perua Zelenskin muistomerkinkin. Tämä Puolan valtiohistorian instituutin IPN:n johtaja Karol Nawrocki ilmoitti, että Puolassa ryhdytään toimiin, ja he repii tämän Zelenskille aiemmin myönnetyn Puolan korkeimman kunniamerkin, eli valkoisen Kotkan ritarikunnan kunniamerkin, että se revitään pois. Ja Puolan parlamentti antoi tästä myöskin virallisen päätöslauselman, että tässä on todella voimakkaasti tuomittu, varsinkin Puolan taholta, ja
meidän täytyy niin kuin kuitenkin pystyä puhumaan näistä asioista, koska Suomeen on kutsuttu näitä Azov-liikkeen edustajia Suomeen niin kuin kutsuttuna vieraina, ja kuitenkin myöskin tämän Azovin ideologinen pohja on äärinationalistisessa järjestössä, eli tässä OUN-liikkeessä, jotka teki yhteistyötä Natsi-Saksan kanssa ja osallistui joukkomurhiin, ja sitten tuli osa Ukrainan kansalliskaartia, vaikka sitä on nyt lievennetty ja näin edelleen, niin Yhdysvallatkin on toiminut niin, että aluksi ne kielsi, että he ei aseista kansalliskaartilaisia. No, vuodesta 2015 lähtien he on kouluttanut, mutta tämmöisiä isoja asejärjestelmiä ei sit niinku ainakaan julkisesti ole myönnetty, mutta 2024 niin ne on ihan, heille annetaan kaikista parhaat asejärjestelmät näille siis ultranationalisteille, ja hehän käyttää Wolfsangelia, eli tätä sudenloukkua. Se on yhä käytössä ihan virallisena symbolina, jota Natsi-Saksan tämä Waffen-SS Panzerdivision, kuten Das Reich, käytti tunnuksena, eli sudenloukko-symboli on. Ja sitten musta aurinko, eli Black Sun, saksaksi se on Sonnenrad, se on poistettu virallisesta logosta, tämmöinen okkultistinen aurinkopyörä, jonka Heinrich Himmler teetti SS-joukkojen päämajan lattian, ja se on suosittu hakaristin korvike, mutta se on virallisesta tunnuksesta poistettu, koska muuten he ei saisi länsiapua, mutta se on edelleen heidän omissa Azovin hihamerkeissä, varusteissa, tatuoinneissa epävirallisesti. Eli tähän liittyy tämmöinen, ja silloin kun oli tämä Itä-Ukrainan sota, niin ihmisiä saatettiin kiduttaa näiden joukkojen taholta vain, jos heitä epäiltiin Itä-Ukrainassa esimerkiksi tämmöisistä Venäjä-kytkennöistä tai ystävyydestä. Ja siellä oli Azov-liikkeen joukkoja paikalla tässä kunniahautajaisissa, muun muassa tämmöinen, jolla on lempinimi McGregor, eli silloin tämmöinen biisikin kuin 6 million words of lie, eli holokaustin kieltämistä kertova. Niin nämä kaikki kaverit on läsnä tämmöisissä valtiollisissa hautajaisissa, ja siellä on mukana armeijan ja valtion huippuvirkamiehiä. Ja se on todella järkyttävä, koska Ukraina kuitenkin menetti 10 miljoonaa ihmistä toisessa maailmansodassa, ja ne on taistellut natseja vastaan 2,5 miljoonaa taistelijaa ainakin. Eli nyt tämä Ukrainan muistipolitiikka muutetaan, sieltä poistetaan kaikki ukrainalaiset, mitkä on jollain lailla niin kuin, tietysti toiminut siellä niin kuin Venäjällä, kun ne on ollut niin läheisessä yhteydessä, niin kaikki kulttuurihenkilöt Tchaikovskista lähtien ja Anna Ahmatovat, kaikki poistetaan, ja sitten laitetaan näitä kunniahautajaisia tämmöisille natseille. Et erittäin ihmeellistä, että Saksa on täysin hiljaa, ja he niin kuin pitää Israelia jotenkin äärioikeistolaisena, mutta miten he niin kuin katsoo läpi sormien näitä Ukrainan uusnatseja, se liittyy tähän sotatilanteeseen. Ja nyt fasistit onkin sit vapauttajia siis Ukrainassa, heitä käytetään välineenä. Nyt mä ihmettelen sitä, että esimerkiksi tämmöinen Glenn Diesen, joka on professori Norjasta loistava hänellä on, hän haastattelee, niin hän puhuu siitä, että Saksassa ja EU:ssa Ukrainassa on tätä Ukrainan natsi-ihailua, koska se on työkalu, jota voidaan käyttää. Niistä tulee näistä fasistista ryhmistä meidän luonnollisia kumppaneita, koska tämä liittyy nyt tähän taisteluun Venäjää vastaan. Mutta Puola on reagoinut, koska siihen liittyy suoraan puolalaisten kansanmurha, ja nyt on semmoinen kaikista toiseksi suurin maa, missä on eniten ukrainalaisia pakolaisia, on Puola. Unkarin kanssa Ukrainalla on jo ongelma, mutta tämä, että siellä aletaan hyvin liberaalitkin ihmiset alkaa omaksua, kun tätä ajetaan tämmöistä politiikkaa Ukrainassa, että maamme, sankarimme, eli valkopestään tätä natsimenneisyyttä, niin nyt siitä tulee jo tämmöinen valtavirran iskulause, mikä on ollut aikaisemmin vaan Ukrainan tämmöisissä äärioikeistolaisissa uusnatsimarsseissa, joka on aivan vähemmistöosa. Eli nyt niitä jatkuvasti Ukrainaan ruokitaan semmoisella narratiivilla tai kertomuksella, kerronnalla, että te suojelette Eurooppaa ja te suojelette ja tulee tämmöinen messiaskompleksi, että te suojelette ja länsimainen media ja on täysin ja eurooppalaiset poliitikot katsoo täysin sormien läpi tämmöisiä natsikytkentöjä, jopa kutsuu virallisina vieraina, niin kuin Suomessa tapahtuu, ja kaikki taputtaa myöskin Zelenskille kyseenalaistamatta, mitä kaikkea hän on tehnyt nyt siellä
myöskin kieltänyt oppositiopuolueet ynnä muuta, vainoo ortodoksikirkkoa ja sulkenut vapaan median. Et tosi erikoista, ja hän vaan jatkaa siellä diktaattorina. Niin se liittyy tähän sotatilaan tietysti, että ajatellaan, että tämä on tärkeämpää, että Ukraina voittaa, koska on kyse sit tästä kanssataistelijoista. Ja Suomellahan on ollut tämmöisestä asiasta kokemusta aikaisemminkin, että meidän pitää olla vain tarkkoja noista henkivaltakytkennöistä, että nythän ukrainalaiset uskoo, että heillä voi olla näitä fasistisia natsisankareita, eikä se kuulu kenellekään. Kaikki on vaan annettava lisää rahaa, ja he voidaan käyttää noita rahaa vaikka minkä natsiyhteistyökumppaneiden toimistoihin ja hautausmaihin ja hienoihin muistomerkkeihin ja kaikki tämmöiset niin kuin todelliset kirjailijat ja todelliset kulttuurivaikuttajat, niin heidän muistomerkkinsä poistetaan. Tietysti monet lännessä, niin kuin minä, alkaa kyseenalaistaa, että hetkinen, mistä tässä on kysymys. Ja nythän Ukraina on täysin riippuvainen länsimaisten kumppanien armosta, ja haluaa nämä ukrainalaiset taistella siellä armeijassa. Siitä on tullut yhä autoritäärisempi. Tämä holokaustitutkija Martta väittää, että Ukrainasta on tullut jo orjien armeija. 90% miehistä, jotka on armeijassa, ne on jäänyt kadulla kiinni ja sitten ne siepataan ja nehän käyttää myöskin väkivaltaa. Nämä miehet ei ne halua sinne lihamyllyyn, koska heillä on todella katso, että miksi he taistelee tämmöisen korruptoituneen hallinnon puolesta, vaikka Ukrainan puolesta muuten taistelisikin. Ja tässä on vaarana se, että NATO-mailla tulee tulevaisuudessa olemaan tämän aseistetun Ukrainan kanssa suurempi ongelma kuin Venäjän, koska siellä on erittäin radikaaleja, erittäin aktiivisia, erittäin ideologisesti motivoituneita kavereita, niin kuin juuri kyseessä nämä Azov-porukat, jotka on todella koulutettuja, korkean tason koulutuksella aseistettuja hampaisiin asti. Ja Azov puhuu jo prikaatien sijoittamisesta Baltian maihin suojelemaan Ukrainaan, että tämä ei kosketa vaan pelkästään Ukrainaa tämä tilanne, vaan nämä korkean tason komentajien puheet alkaa olla, että täytyy olla vaaran, että meillä niin kuin länsi ei luo tämmöistä Frankensteinin hirviötä. Ja nyt tässä on se, että jos mä niin kuin kritisoin fasististen ryhmien juhlintaa, no silloin mä heikennän Ukrainan mainetta, no silloin se tarkoittaa, että mä olisin niin kuin Venäjän puolella. Ja vaikka mun empatia on Ukrainan kansaa kohtaan ja niitä poikia kohtaan, jotka on väkivaltaisesti raahattu sinne rintamalle, no sekin on sitten niin kuin Ukrainaa vastaan, että nyt Ukraina myönteistä on vaan se, että lisää aseita ja kaikki ukrainalaisten kansan tahto sivutetaan ja heidän on pakko taistella viimeiseen ukrainalaiseen asti. Että on tosi vääristynyt nyt tämä keskustelu ja Zelenski on ilmoittanut länsilähteiden perustuva tieto, että todellisuudessa hän valmistautuu 2 tai 3 vuoden sotaan vielä. Ja näitä metsästäjiä on tämän Marta, mä katson sen nimen muuten, mikä sen naisen sukunimi on, niin, niin niitä on joka puolella näitä metsästäjiä ja niitä on kaupoissa ja niitä on joka puolella ja tästä kuntosaleilla, sairaaloissa, menet ruokakauppaan, siellä voidaan sut siepata, hammaslääkäriin, siellä voidaan siepata, että nämä metsästäjät metsästää joka puolelta bussipysykiltä, kaduilta, joka puolelta ne yrittää niin kuin, sit osa on painut sieltä Transnitrian vuorien kautta Romaniaan, osa piileskelee, suurin osa siellä maan sisällä ja näiden miesten, ukrainalaisten nuorten miesten ruumiillista koskemattomuutta täysin loukataan ja hakataan. Et tietysti me ajatellaan, että naiset ja lapset on haavoittavampia, mutta kuitenkin nämä miehet, niin ne laitetaan suoraan tonne. Ja hän palvelee sitten näiden aseiden tuottajien etua, kun heidät laitetaan tuollaiseen lihamyllyyn. Että Zelenski ei halua tehdä rauhaa, koska hän on ollut pysyä vallassa ja hän saa voiton lähteen tästä, koska jatkuvasti laitetaan lisää rahaa ja Ukrainahan rahoittaa ja rakentaa nyt tosi militarisoitua yhteiskuntaa, joka on hyvin etninen, sovinistinen ja siinä on hyvin paljon vihaa, sensuuria ja tällaista ja äärioikeistolaisia järjestöjä nostetaan. Ja jopa Henry Kissinger on sanonut, että ei pitäisi niin kuin puuttua tähän tilanteeseen, Ukrainan tilanteeseen aikoinaan, mutta nyt se on täysin saatu. Nämä on tosi surullinen tilanne. Vielä mä katson pari kohtaa tästä Zelenskin toiminnasta. Eli mä käsittelin jotain vapaan median ja vastustajien. Ja sitten yksi asia, mikä on, niin
Zelenskillähän on semmoinen tietyn käyttäytymisen ja psyykkiset merkit, että narkologit on päätellyt, että hänellä olisi, se on julkinen salaisuus, että hänellä on vakava päihdeongelma ja mulla ei ole aihetodisteita, mutta se käyttäytyminen on sellaista. Sen hän huomaa tämmöisestä niiskuttamisesta ja riskialttiista käyttäytymisestä ja jopa tämmöisistä hyvin vainoharhaisistakin puheista ja hyvin nopeita, innostuneita ja itsevarmuutta ja sitten taas toinen suunta. Eli siinä on tiettyjä merkkejä ja jotkut nauhat, mitä mä oon nähnyt, niin siitä ei nyt voi epäillä, että hän on täysin niin kuin välillä käyttää jotakin. Voihan se olla, että se on niin kuin vaan viinaa, mutta kyllä täytyy sanoa, että se on, alkaa olla, siinä on semmoisia merkkejä, että narkologit on päätellyt, että siinä olisi muutakin, että hänellä olisi vakava päihdeongelma. Mutta hänessä vaikuttaa tämmöinen iskurimainen narsistinen luonne, joka ei ole tilivelvollinen kenellekään, varsinkaan rahojen suhteen. Et siksi hän pyrki saada siellä Oval Officessakin Trumpin luona sen hallintavallan, koska tämä J.D. Vance kyseenalaisti niitä talousvaroja. Ja niin myöskin ja Trump plus näiden niin kuin miesten kidnappaamista rintamalle, mistä mä just puhuin, niin J.D. Vancehan kysyi siitä, koska he tietää tämän ongelman siellä, että siellä kidnapataan miesiä väkisin rintamalle, niin hän ei ole tilivelvollinen kenellekään. Hän tekee vaan, mikä hänen omasta mielestään on oikein. Tämmöinenhän on täyttä kapinaa, että uskovien pitäisi käyttää tätä henkien erottamisen lahjaa, mutta me voidaan, niin kuin, vaikka hänellä on tämmöinen luova luonne, niin sitten kuitenkin tämmöisen narsistisen luonteen voi tunnistaa semmoisesta itsekeskeisyydestä, kontrollista, uhriutuva, manipuloiva mielenlaatu, jos et sääli minua, niin käyttäydy miten tahdon. Ja sielun siteet. Meidän presidenttikin sanoi, että hän viettää enemmän aikaa Zelenskin kanssa kuin vaimonsa kanssa, mutta mä en tiedä, onko se totta, hän vaan sanoi sen niin kuin tällä tavalla. Mutta täytyy olla tosi tarkka tämmöisissä sielun siteissä, koska liittyy voimakas manipulointi. Ja sitten hän käyttää tämmöistä murjottamista, toisten ihmisten mustamaalaamista, uhrikylttiä, kaikki on hänelle jotain velkaa. Ja sitten tämä ohjailuhan liittyy rahaan yleensä. Ja se uhriutumisen mielenlaatu, että sääli minua tai minä saatan käyttäytyä, miten huvittaa vaikkapa Oval-toimistossa, niin sehän asettaa tämmöisen epäjärjestyksen manipuloimista varten, ja se on erityisen rumaa, ja todellisuudessa häntä ei voi näissä valtapelissä käyttää hyväksi ilman, että hän itse tietää sitä. Ainoastaan se, että jos on vakava päihderiippuvuus, niin silloin ihmistä pystyy ohjailemaan, että Britanniahan teki Kiinan suhteen tätä, että Kiinan eliitti oli oopiumriippuvaisia, mutta Zelenski on siis puhunut tästä kannabiksen laillistamisesta jo ennen tätä sotaa, että se on selkeä vihde maailmassa, mutta mulla ei ole siitä aihetodisteita muuta kuin sen, että mä näen, että hän kyllä täyttää jotakin. Herra häntä siunatkoon ja auttakoon tässä asiassa, koska se heikentää kuitenkin tätä harkintakykyä. Ja kuitenkin lännessä pitäisi pitää ihmiset, johtajat tilivelvollisena siitä, miten hän sanoi, miten hän käyttäytyi. Hän uhkaili tätä Unkarinkin ex-pääministeriä murhalla, jos ei sitä rahaa vapauteta tähän taisteluun. No sitten Ukrainassa on ollut näitä sotilaallisia biolaboratorioita, ne on näitä Neuvostoliiton aikaisia biolaboratorioita, ja sen arvo on ehkä $2 miljardia. Arvioi tämä Vasil Prochorov, eli tämän SBUn Ukrainan salaisen poliisin entinen johtaja, vaan siellä toimitsija. Ja nyt tässä kävi sitten niin, että Venäjä sai sen haltuun, tämän Neuvostoliiton aikaisen kokoelman, mutta siellähän on tämmöisiä erikoisia juttuja, että esimerkiksi siellä on etsitty verinäytteistä vasta-aineita näissä biolaboratorioissa Ukrainassa, niin hantavirusta ja Krimin Kongon verenvuotokuumetta vastaan, koleraa, hepatiittia, botuliumia ja niin edelleen. Ja Yhdysvallat on siis sijoittanut sinne 80 miljoonaa, että se on aikamoinen määrä. Siellä on ollut 4000 armeijakokelasta, jolla on otettu vasta-ainetta muun muassa hantavirusta ja sitten 400 tämmöinen CCHF:tä vastaan, että tosi mielenkiintoista. Näitä on toiminut näitä kokeita Kiovassa, Odessassa, Kharkovissa, Livissä noin 1000
Kokelasta per kaupunki, mutta siis toi älyjuttu ei näytä mitään muuta kuin sitä, että se on vaan niin kuin testattu sitä vasta-ainetta, mutta se mikä mua kiinnitti huomiota on se, että Kharkovissa 2016 on 20 sotilasta kuollut yhden päivän aikana yhtäkkiä Kalifornian flunssaan, että mikä tämäkin juttu on, ja sitten 200 joutui yhden päivän aikana sairaalaan näistä sotilaista, että hyvin erikoista, että mitä täällä on, mutta Yhdysvallat on sijoittanut sinne $80 miljoonaa, että sieltä etsittiin näitä vasta-aineita, ja Victoria Nuland, hän oli 2022 niin huolissaan maaliskuussa, että hän antoi siitä julkilausuman ihan, että Ukrainalla on näitä biolaboratorioita, jossa sitten katsotaan ja etsitään näitä epidemioita, kuten koleraa ja pernaruttoa vastaan ja niin edelleen. No sitten vielä ihan lopuksi, niin Ukrainassahan on näitä palkkasotureita. Briteillä on tämmöinen Orbital 2015, ja niille maksetaan $3,500, kun he on taistelutehtävissä. Jos venäläiset saa niitä kiinni, niin se on henki pois. Jan Stoltenberg on sanonut, että 2015 lähtien NATO on kouluttanut kymmeniä tuhansia Ukrainan suurlähetystön kautta sotilaita, että aikamoinen juttu. Semmoinen mikä nousi otsakkeihin, oli tämmöinen John McIntyre, semmoinen, joka soluttautui sinne. Ja hänhän oli entinen kommunisti, tai nykyinenkin varmaan, koska hän loikkasi Venäjälle sitä kautta, ja hän rupesi paljastaa sitten joitakin näitä palkkasotureiden toimia. Se oli hyvin erikoinen kuvio. Hän palveli siellä ja sitten yhtäkkiä loikkasi Venäjälle. Hänhän on siis, eihän Venäjä kommunistivaltio, mutta hän silti halusi loikata sinne, että hän esitti, että hän on muka palkkasoturi. Hyvin erikoinen kuvio, tämä John McIntyren kuvio. Mutta $3,500 taistelutehtävissä maksetaan palkkasotureille, että niitä on rekrytoitu tämän Ukrainan suurlähetystön kautta niin kuin Yhdysvalloissa. Ja sehän on tietysti vasten Geneven sopimuksia, että näitä koulutetaan ja varustetaan Yhdysvalloissa ja Kanadassa. No, sitten on vielä tämä aerodynamiikka. Täällä on ollut näitä operaatioita kylmän sodan välttämättömyytenä, että näitä kansanmurhia, niin kuin Mikhail Lebed ja Stefan Bandera, niin heitä otettiin CIAn suojiin. Että tämmöisiä asioita. Sitten CIA menetti mielenkiinnon tai KGB ne löysi, mutta siellä on ollut tämmöisiä asioita. Me kiitetään nyt kuitenkin Herraa, että tähän tulee näitä historiallisia nykyajan tosiasioita, missä me mennään. Yhdysvallat on käyttänyt hirveästi rahaa tähän sotaan. Eli vuonna 2023, jos puhutaan NATO-maista, niin Ukrainalle on annettu noin $120 miljardia apua. Yhdysvallat pelkästään vuoden 2023 aikana niin antoi $46 miljardia sotilaallisiin tarkoituksiin. Jos ajatellaan, että Afganistanin sotaan käytettiin 9 vuoden aikana vähemmän, 43 miljardia, niin Ukrainan 1 vuoden aikana käytettiin $46 miljardia. Aikaisemmin se oli semmoinen niin kuin 7 vuoden aikana Maidanin jälkeen oli vain $2,5 miljardia. Että nyt sinne on todella kaadettu rahaa, miljardeja, satoja miljardeja. Ja tosiaankin NATO-maat on antanut $120 miljardia apua. Eli heti kun Ukrainaan saadaan rauha, niin sitten näiden dollareiden ja luottojen virta pysähtyy. Ja 2024 alussa Ukraina on velkaa Euroopan unionille jo $132 miljardia, mikä on 90% sen bruttokansantuotteesta. Ja ruoan hinnat on tosiaan Ukrainassa noussut siitä, mitä me oltiin siellä 2018, niin 70-80%. Silloinkin siellä oli hirveät tuloerot. Ja näitä miehiä lähetetään sinne teurastettavaksi. Kansankirkko on laiton. Venäjän kieli ja kulttuuri on hävitetty. Kaikki nämä kulttuurivaikuttajat, sieltä on palkkasotureita. Ja tämmöisiä tehtäviä Zelenski on nyt toimittanut, vaikka hän on loistava näyttelijä, mutta aika surullinen tilanne. Sitten siellä on vielä näitä Ukrainan viljelymaita. Se on musta erikoinen juttu, koska Ukrainan viljelymaita on myöskin tämä Robert F. Kennedy Jr. on väittänyt, että 27% on jo BlackRockin omistuksessa, mutta tekoäly sanoo, että se ei ole mahdollista, mutta siellä on valtava tämä mustan mullan rikkaus.
mutta 2021 Zelenski on kuitenkin nostanut joitakin yksityistämistä estäviä lakeja. Ja tässä on sellainen porsaanreikä, että nämä ukrainalaiset yhtiöt, jos ne on jollain lailla ulkomaisessa kontrollissa ja hallinnossa, niin jos siellä on niin kuin ukrainalainen yhtiö, jota ulkomaiset kontrolloi, niin sitä kautta, välimiesten kautta, eli bulvaanien kautta, niin voidaan omistaa näitä maita. Että Ukrainan maahan on edullista. Enimmäishinta on $2,500 hehtaarilta, keskihinta $1,000 tai $2,500. Ja jos vertaa esimerkiksi vaikkapa Italia, mikä on kaikista kallein Euroopassa, niin siellä on $17,000 hehtaari, ja Yhdysvallain Illinois on $18,000 hehtaari, niin Ukrainassa on tosi halpa, että kyllä siinä on iso kiusaus kiertää näitä lakeja, koska virallisesti niillä ei ole oikeutta ulkomaalaisille ostaa maata, mutta teknisesti ottaen, jos on tämä porsaanreikä, että ulkomaisessa kontrollissa olevat ukrainalaiset yritykset voi tehdä ostoksia Ukrainassa. Tämähän on tämmöinen bulvaani, jota on kaikkialla maailmassa. Ja on tämmöinen fiktiivinen bulvaani, joka sitten on palkattu siihen, ja sitten sä voit toimia niin kuin haluat. Niin tässä on suuri kiusaus, että tätä käytetään hyväksi, mutta Herra auttakoon tässä Ukrainaan, koska sitten tämä vaikuttaa Suomeen sillä tavalla, että se on niin rikas maa, että jos siis luonnonvaroltaan ja se musta multa, se on valtavat ne pellot, että jos nämä alkaa viljelemään siellä jotain GMO-ruokaa ja Ukraina liitetään EU-hun, niin ne menee verovapaasti nämä viljat, ja sehän on suomalaisten maanviljelijöiden tuho sitten. Että tämä on todellakin erikoisesti asemoidaan tätä Ukrainaa. Herra siunatkoon, Herra Jeesuksen Kristuksen nimessä, ja me julistetaan vaan voittoa tässä tilanteessa. Kiitos Herralle. Mä katson nyt näitä kommentteja, mä oon paasannut täällä hirveästi. Mun mies sanoi, että miksi et sä voit tehdä 15 minuutin pätkiä, mutta sitten kun sä teet jonkun, niin sit sä haluat niin tietysti tuoda sitä esille. Okei, terve Anssi Järvinen. Joo, se on totta. Boris Johnson kävi sotkemassa sen rauhan. Ja Boris Johnsonhan on näyttänyt siellä Iso-Britannian parlamentissa Azov-lippua. Hänhän oli niin kuin perkeleen kätyri suhteessa tähän Zelenskiin ja tarjosi hänelle valtaa ja sankaruutta ja rahaa, jos hän vaan jatkaa tätä välityssotaa. Että se oli niin lähellä se Istanbulin rauhansopimus, mutta Zelenski vetäytyi sen jälkeen, kun tämä Boris Johnson, joka kävi siellä, mä näen, että Boris Johnson on tosi niin kuin aggressiivinen, samalla lailla kuin Joe Biden, mutta Bidenhan ei nyt tehnyt sillä tavalla enää niitä päätöksiä. Joo, kyllä. Joo, mutta tämä on tosiaan, mistä Anssi puhuu täällä, on antanut tosi hyvät lausunnot, niin Suomihan on tehnyt itse näitä liikkeitä, että ensin siirtynyt EU-hun, sitten on tullut euro siinä samalla. Paavo Väyrynenhän tätä on kritisoinut. No sitten tietysti tämä koronatoimet, mitä annettiin ulkomailta. Sitten on tämä Venäjän rajan sulkeminen. Suomi on vientivetoinen. Meillähän oli niin kuin isot kaupat sinne. Monet, kun mä oon sieltä Etelä-Karjalasta kotoisin Lappeenrannassa, siellä on bisnekset täysin, niin kuin ne yrittää keinolihatehdasta ynnä muuta yritti. Onneksi se meni päin mäntyy se keinolihatehdas, mekin kirjoittiin se keinolihatehdas. Ja tämmöisiä yritetään näitä hullutuksia. Ja no sitten siinä on mennyt hirveästi, koska Suomi on vientivetoinen ja kuitenkin Venäjä tekee noita investointeja niin 90 miljardilla, ainakin 80 miljardia, siinä on vähän eri lähteitä, niin nyt tässä Pietarin talouskonferenssissa, että se ei ole paskaakaan vaikuttanut, että Suomi on tuhonnut sitä omaa talouttansa ja kiristänyt näitä suhteita. NATOon menee hirveästi rahaa, nyt me ollaan kanssasotilaita ja niin edelleen. Tässä on paljon näitä, miten me ollaan tehty ihan selkeitä ulko- ja talouspoliittisia vääripäätöksiä ja sitten ollaan tässä jamassa. Ja EU tietysti haluaa sen, että me ei nähdä, miten siellä on noussut kuitenkin sitä taloutta ja täällä on omat huippukaupungit slummiutumassa, Lontoot ja Pariisit, kun tänne on otettu hirveä määrä väestönvaihtoa, varmaan World Economic Forumin niin kuin ohjauksessa. Niin näin. Joo, kiitetään Herraa. Joo. Ja ehdottomasti ukrainalaisia käytetään hyväksi, että eihän heillä ole niin kuin
he on tässä hyväksikäyttö, ja hän on massiivisessa manipuloinnissa, koska siellä on se vapaa media suljettu, ja nimenomaan nämä kritisoivat mediat suljettiin, ja kritisoivat puolueet suljettiin, jotta siitä saadaan muokattua tämä anti-Venäjä. Eli ne on joutunut massamanipulaation uhriksi, niin kuin suomalaisetkin, mutta mä en tiedä kuinka moni siellä tutkii niitä asioita. Monet on joutunut pakenemaan ulkomaille. Joo, ja Aatulla oli todellakin. Joo. Siis tämä Zelenskihän on tietysti, kun mä tykkään juutalaisista noin yleensä, kun mä oon juutalaistyössä, mutta täytyy meidän olla realistisia siitä, että mikä hänen niin kuin, luonteensa on. Ja rahan himo on kaiken pahan juuri. Se on kuitenkin tosiasia. Joo, kiitos teille. Kiitos, kun te olette tässä mukana ja annatte kommentteja ja niin edelleen. Tässä on paljon tietoa, mitä me voidaan käyttää, mutta me kiitetään siitä Herra Jeesuksen Kristuksen nimessä, että siunaat Herra rakas, slavaratore videocin kuarmas, sakaratore videocin kuarmas, salavaratore videocin kuere Messias Jessua. Kiitos Pyhä Henki, että meillä saa olla terveen ja tasapainoisen mielen henki, ja me siunataan nyt Herra kallis Suomea Jeesuksen Kristuksen nimessä. Ainoastaan suuri mielenmuutos voi niin kuin kääntää tämän Suomen kurssin. Herra Jeesuksen nimessä siunataan nämä tulevat vaalit, mutta se vaatii jonkun suuren mielenmuutoksen, esimerkiksi valtava nuorisoherätys ja joku ehkä katastrofi, mutta nyt ollaan Suomessa tietyllä linjalla, jotka osoittaa täyttä. Tässä vaan EU:ssa laitetaan Titanickiin vaan lisää ääntä ja musiikkia, kaikki tanssia, ei kuunnella varoituksia, kun se on menossa jäävuorta kohti, mutta me kiitetään siitä, että Suomesta saisi tulla lammaskansa, ja me kiitetään, että Suomessa on ihmisiä, jotka rukoilee ja sitoo näitä henkivaltoja, ja kiitos Herra siitä, että vaalla viisasten seurassa niin viisastut, tyhmien seuratoverin käy pahoin, ja kiitos Herra, että sinä ihmeen kautta voit vapauttaa Ukrainan kansan tämmöisestä orja-armeijasta ja tällaisesta, että se on ajettu täysin tämmöiseen koko kansaa tuhoavaan välityssotaan. Kiitos Herra lukuisista sielujen voittajista siellä, mutta kiitos Herra siitä, että myöskin tulee julki sellaisia asioita, että mihin me ollaan sitouduttu, mitä järjestelmää me tuhotaan tai tuetaan, ja me tullaan kauhistumaan monissa asioissa, niin kuin ollaan jo kauhistettu, mihin asioihin me ollaan annettu tukemme, minkälaiseen tilanteeseen. Herra Jeesuksen nimessä Suomen tulisi olla geostrategisesti viisas, ja me kiitetään siitä, Herra kallis, että uskovat tekee oikeita siirtoja oikeaan aikaan, ja aina siunaat vanhurskaan asuisia ja annat meille viisautta puhua totuutta Herra Jeesuksen nimessä, ja myöskin massiivisen sielujen voittamisen nyt tämän kesän aikana, erityisesti sellaiset suomalaiset, jotka ei ole vielä saanut kuulla evankeliumia Herra Jeesuksen Kristuksen nimessä, ja siunataan todellakin Herra Suomea Jeesuksen nimessä ja uskovien taloutta. Kiitos Herra siitä, että meillä on kuitenkin liitto Israelin Jumalan kanssa. Herra Jeesuksen nimessä, kiitos Herra, että tuohon sotaan, tämmöisiin välityssotiin voi tulla nopeitakin päätöksiä, niin me kiitetään siitä, että jotakin voi tapahtua sellaista, mutta se kansa voi kyllästyä niin täysin. Mutta nyt niillä on niin valtava aseistus näillä hallinnolla, että miten se kansa voisi niin kuin, toimia. Ne on siellä järkyttävässä tilanteessa, mutta Herra, sinä voit strategisesti asemoida sen asian. Herra Jeesuksen Kristuksen nimessä. Kiitos Herra, että saisimme viettää vielä rauhallisia aikoja. Kiitetään tuosta Kekkosesta, että meillä on annettu tämmöinen, ja Paasikivikin, vaikka hän oli kokoomuslainen, niin hän pystyi purkamaan niitä asioita, niin se oli vielä sitä aikaa, kun suomalaisilla oli joitakin tämmöisiä geostrategisesti viisaita johtajia. Kiitos Herra siitä Jeesuksen nimessä, että meillä on hieno perintö ja saadaan mennä eteenpäin Herra Jeesuksen nimessä. Siunausta ja puhutaan totuutta rakkaudessa ja rukoillaan ja sidotaan niitä henkivaltoja Jeesuksen nimessä. Siunausta, hei hei!